iltaa Jepe, ja onneksi olkoon Jepe. Pitkä grindi päättyy ja olet päässyt niin sanotusti asia ytimeen. Niin sanotusti asia ytimeen. Onneksi olkoon. Iltaa Ahve, iltaa Nippe. Iltaa kaikille tasapuolisesti. Like-nappulaa saatte painaa heti pohjaan, kun tulitte. Pistäkää likeet. Katsotaan, mikä on tän illan buukia. Kiitos, 9 tappoin. Herra, ja sä oot lähtenyt ihan räväkästi liikenteeseen. These tracks, räväkästi, you can follow them, but don't forget to also look up and observe what's in front of you. Mulla on 144. Mulla on 2 timanttia kartalla nyt. Aamupäivästä saan 1 timantin lisää. Ja 2 timanttia on nyt. Kyllä 6 elukkaa on grindi, mutta ei ole vielä kaikki elukat, eli tää rantaa pitää höylätä vielä. Tää rantaa saa vielä höylätä ihan riittävästi. Meinaan vaan. Just tämän takia. Juurikin tämän takia. Nämä viimeiset perkeleet, kun ei tuu. Pieneksi sitten millään. Ei ampumalla takas. Ysis, kun saisin, olisi hyvä. Noitten väli. Vittu, se tuli vielä aikaisemmin. Tuli tohon väli. No. Näitä hyppiviä sooloja on sitten jonnin verran. Tässä olisi mennyt oikeasti 3 tiimissä lopulta. Iltaa Banderas. Oikein hyvää iltaa. Tästä näin mennään tonne ekaksi. Katsotaan sitten vetäisikö toi. Ja hello everyone. Hello, please, click the like button. Click that like button, bleach. If you can. I have now 2 diamonds, my map. And yeah, no, basically 2 diamonds. Eli I try to stack now diamonds. Eli yritän stackata nyt noita timantteja. Puskeakseni lisää näitä tarvittavia elukoita. Entä yllätty? Enpä yllättynyt, että tommonen juuri päälle. Tää on muistaakseni. Tää on vaan naarassone. Joo. Tuolla pitäisi olla yksi urone. Mm.
Ja sattui vielä olemaan spider-räkki sitten vielä kaiken lisää. Kyllä mä huomasin. Ei ollut edes mitään hyvää. Tai siis, kreat on aina hyvää, mutta ei niinku silleen niinku mitään hyvää. Vähän on se, että kreat on näissä paunus, mutta ei silleen niinku mitään hyvää. Silleesti. Small and small. Eli I have couple. Eli I have one diamond here. Eli I don't kill that. I leave that. I don't kill that never. Eli that can... I can leave that diamond off. Joo, se voi olla joku 8. Se vähän riippuu milloin niitä alkaa niitä timantteja tupsahtelemaan, niin sitten ne rupee niinku puskeutuu se. Se vanakementti rupee niinku puskeutuu eteenpäin, kun niitä timantteja rupee vaan tulee lisää. Siitä se sit kuoriuttuu niin sanotusti. Hiljaa hyvää tulee. Juodaanko kulta kahvit vielä? Satu! Ottakaa se hetki, niin piti huutaa, että kunhan juo korolla. Ottakaa. Paljon parempi, kun meillä on niin iso kämppä, niin ei vittu kuulekaan emätä, kun huutaa sitä. Tehdään näin. Tehdään näin. Soitetaan sille. Katsotaan, kuunnellaan mitä se vastaa. Vastaako ensimmäisenä, että mitä vittua kuuluuko? Mitä niin vittua? Tätä Itä-Siivestä soittelisin, että miten olisi semmoinen kahvinkeitto? Viittisitkö keittää? No joo, ajattelin 8, mutta voimme sen nyt keittää. No nyt olisi parempi, kun menee meikäläisen yöunet. Niin, no sulla menee kyllä vähän pitkäksi. Niin. No minäpä keitän. Kiitoksia. Tarjoille kanssa. Ai jaha. No niin, hei. Hei. Meillä on tällä lailla. Eli ai äsken, että my woman can see make the coffee. Eli kyllä kahvitilaus toimii. Toimiiko teillä näin hyvin? Ai, aivan mahtavaa.
tossa pitäisi olla vitosen javarusa. Eli this zone I have level 5 javarusa. Mitä vittu? Come on! Läpä viiti. Krokotiili säikytti se. Todennäköisesti. Epäilisi, että krokotiili antoi niille vähän Just. Niin sä oot se, joka keittiö tarjoili. Joo. Ja meillä on niin se... Siis tää kämppä on... Tää on aika iso, mutta tää on semmonen jännän mallinen. Siis meillä on niinku kerrostalo alaosa. Niinku yleensä rapussa on monta niinku oikea vasen puoli ja sit siinä on monta asuntoa. Mut meillä on koko oikein puolimainen alaosio on meillä niinku kämppä. Ja tää on semmonen niinku jännästi niinku menee nää huoneet. Et jos se on tuolla olohuoneen perähuoneessa, niin sinne ei kuule mitä siinä on kolme betoniseinää välissä. Sä pystyt niinku se on pesuhuone ja sit menee niinku kaksi niinku seinää vielä, niin sinne ei kuule. Ei vittu millään pysty huutamaan niinku vasti. Et se kuulisi. Tää kuulee naapurittis sitten tietysti. Niin, turhapa tässä on rääkki. Parempi osoittaa. Tota, mulla on semmonen tunne, että toi käy päälle. Toivottavasti ei käynyt hassusta. Eikä käy. Hyvin käy. Vähän volyymeja lisää, kun ei kuule mitään. Et tuu nyt, kun ei voi ampua. Piti laittaa toi merkki takaisin näkyviin. Taisin mä sen eilen sanoa, kun ei. Saatana löytänyt tätä mangovesta noita ammuttavia elukoita, niin piti laittaa tuo nuoli takaisin käyttöön. Näkyvi. Joo, mä kävin jo saunassa ite. Mulla oli tänään saunapäivä. Kävin saunassa ja söin tossa itteni lihavaksi ja ihanaksi. Tänään on vielä herkkupäivä, niin tänään voi vähän syödä paremmin. Ja sitten tossa ennen saunaa, niin semmonen varidesi ja jäille, niin kylmää beilisiä otin vielä ennen saunaa. Ai että oli mukava rentouttava sauna. Oli muuten hyvä. Kunnon mukillinen kylmää peilissä. Ai. Ilta arska pelaa. Oikein hyvä ilta. Oli oikein hyvä. Sen jälkeen tulin saunasta ja otin vielä vettä kunnolla ja sitten tein ruuva ja söin. Muistatko, kun aamupäivällä... Kyllä. Niin okei, eli sä oot se. Ja niin, sulla on eri nimi kuin täällä kuin Discordissa. Sen takia on välillä aina vaikea tietää, kuka on kukakin, jos on eri nimi on Discordissa ja peleillä. Siitä ei välttämättä tiedä, mutta hyvä kun sanoit. Onneksi olkoon vielä kerran. Arska sai aamulla kreatone hirve. Tuuton Spider-Räki napsautti sieltä. Et laittanut Discordiin kuvia. Ai niin, mutta ethän sä tappanut, sä en meni stäkätä sitä. Ja Arska meinaa stäkätä tota noita hirviä. Näin mä ymmärsin, jos ei nyt oo tappanut sitä. Mut sitten kun tapaat sen, niin laitat Discordiin kuvia. Ehdottomasti. Siinä on pari pikkasta. Vittu, kattokaa, 118-164, toi estimeetti menee suoraan 118, siis toi ei ole lähelläkään 164. Toi on niin paljon pienempi kuin 164, toi on isompi vielä kuin toi. Kumpikin on niinku älyttömän pieni. Niin, ne saa jäädä siitä, mikä ei tapeta.
Siis mulla ei hirveesti enää oo ammuttavaa, mutta mulla on joku... Ehkä 5 elukkaa nyt järvellä vielä, mitä pitää tappaa. Joo, ei Arska meinaa sitä kätä. Kreatonen hirviä mobiili. Mä oon sitä käynyt ite siitä on pitkä aika, että mua en oo sitä käynyt kuin 2 kreatonen hirviä mobiili, et en oo enempää. Sama on Fallovissa, on sitä käynyt vaan 2 Fallovia aikoinaan. Fightelderia on sitä käynyt 2x4 kappaletta. Eli Fightelderia 2x4 kappaletta on sitä käynyt kartalle ja siinäpä ne mustakin on ollut. Sit mä lopetin sitä käymisen, mä ite en enää sitä käy. No ei se saa toisen jo. Aika kova. Joko sä tapoit ne kummatkin, vaan menisit sieltä käytä lissi. Mikä oli tällä kertaa? Aa, se on hieno kanssa. Siis se on tosi hieno pedaali. Onneksi olkoon. Onneksi olkoon. Mut ei se monakamentti kun toimii, niin kuin te tiedätte. Mä oon sanonut 100 kertaa, että monakamentti kun rupeaa toimimaan ja puskee, niin se on niin paljon helpompaa se grindaaminen. Vittu, oliko toi kikku tuo? Eikä oo, se on vito. Niin se on helppoa. Speklet. No niin, eli spekle on se musta valake, missä on niitä, tai siis sanotaan, että musta, missä on valkeita pisteitä, vai kummin päin sä haluat. Kiitos kulta. Rupa vähän saakaan pitkälle. Täh? No, sanoppa tarpeelle, että nyt odottaa tähän aikaan. Tähän aikaan voi hengähtääkin. Ota kahvia, tuu juomaan tänne mukaan kahvia. Niin. Onneksi olkoon Arska. No mennä sitten vielä sitä käytä enemmän niitä vai tapat sä pois niin. Asiasta agukarukku. Mutta se on... Ei se... Mitäs vidua nämä on? Kuka helvetti se tuo oli? Kaikkea sitä. Mistähän tuo nyt pelää? No nää on näitä sooloja. Mitä mä sanoin, että mulla on 5 sooloa tässä rannalla. Joo, se teki tuon uuden zoneen tohon. Niin. Tää oli kanssa yksi soolo. En vaan huomannut sitä. Joo, näitä on. Valitettavan paljon on nyt näitä sooloja vielä tässä pyöri. Joo, silloin se toimii älyttömän hyvin. Että jos 3 timanttia yhdellä runilla, niin sä tiedät. Voin sanoa, että siitä tiedät, että managementti toimii. Siitä tietää, että managementti toimii niin kuin täydellisesti, voisi sanoa. Mulla on ennätys Medvedillä yhdellä runilla 4 timanttia. 4 timanttia on niin kuin yhdellä runilla plus yhdellä runilla taitaa olla 4 timanttia ja 1 trolli. Iltaa, Aksur. Likee nappia taas. Kaikki. Tänä iltana yritetään saada parikymmentä likkeä. Parikymmentä likeä yritetään tälle illalle saada. Äiti tulee juomaan tänne kahvia, annatte olla äitin rauhassa. Sori, pitää komentaa jälkikasvua, kun taas tuntuu olevan pikkusen ongelma. Siellä on toi timantti, käyn kattoo, onko tälle tullut kavereita tänne. Sekin jäi vittu jumimaan paikalle. Hyvin. On. Voi pilu vie. Sillä on täällä kaveri. Mut nyt tullaan isoja sitten paljon enemmän, että... Huomattavasti enemmän tulee isoja. Ei oo enää niinku... Ei oo koko ajan älyttömän pieni, että nyt on näitä isompia aika reilusti ruvennut olemaan, että... Nyt pitää yrittää ysejä saada kartalle lisää, että saadaan puskettua niin sanotusti managementti ylite, että se rupeaa puskemaan sitten noita timantteja enemmän. Eli ollaan siinä pisteessä todennäköisesti, uskoisin näin.
Eli pitää päästä vielä sen kynnyksen yli, että nyt timantteja rupeaa tulee. Eli muutama pieni pitää saada vielä lisää. Sitten voi periaatteessa ruveta katselemaan, mistä ruvetaan grindaamaan. Niin sanotusti. Käyn vaan katselemaan noin. Eli nyt on katsottu tämä. Ammuttiin aika monta. Mut nyt lähdetään katsomaan nämä grindisonet, mitä grindataan. Eli yritetään sinne saada ysejä. Sitten kun vaihdetaan aika, niin sitten lähdetään seuraavalla ajanvaiheella, lähdetään alusta juokse tämä näin. Ja sitten taas mennään uudelleen katsoa grindisonet. Ja sitten vaihdetaan aika, ja sitten pyöritään kaikki zoneet, tai kaikki järvet, ja katsotaan mitä siellä on. Eli tässä on niinku plääni. Eli nyt lähdetään niinku täältä. Täältä vaikka näin. Eli tää ei ole nyt niinku grindisone, vaan tämän pitäisi saada pieneksi kanssa. En tykkää tästä paikasta. Täällä on muistaakseni yksi aina, mikä pitäisi ampua pieneksi. Okei, let's go. Ei ollut kuin yksi. Se voi olla, että tästä on lähtenyt kiitämään. Tuossa tässä seuraavat sinne. No niin, siellä oli se. Niin siellä oli se ammuttava. Tuo pitäisi saada pois. Pois gameiltä pieneksi. Hirmu vaikea on tällä hetkellä saada pieniä. Niin voin sanoa, että tällä hetkellä on aika vaikea saada pieniä lisää. Likee-nappulaa saisi painaa. 10 on katto ja 2 likee puuttuu. Joonasin varmaan ehkä tulee jossain vaiheessa. Onkohan Joonas livessä? Mä en tiedä nimittäin millä mä kannulla, että se, jos Joonas on livessä, niin tuu sano, että tuu. Millähän kanavalla mä Discordissa oon? Kai mä oon moderaattori. En tiedä. Käyväs täällä. Vittu kun en muista millä kanavalla on. No, ei vaan vittu. En tiedä. Tervetuloa takaisin. Voi olla, että mä oon Discordissa väärällä kanavalla. En ymmärrä. Minkä takia tänne nyt ei spawnaa elukat? Noni. Jaha. No, mutta vielä pitäisi olla 2. Eipä ollut kuin 1.
Jaha. Jaha, vai näin päin nyt. Vittu kun tää on tää soolo tää. Luukka. Perse. Tää on grindisone, niin yritän saada mahdollisimman isoja grindisoneille samalla. Miks mä en tota kasia ammu nyt pois? Tää on nyt vähän huono, väärälle paikalle tuli. Vähän huono homma, väärään paikkaan. Täällä pitäisi olla kanssa ammuttavata. Oi vitsi. Pitääkö kahtoa. Tää on nimittäin grindisone. Ihan päättelit sit hypätä vielä. Oh, hyvä. Mitä täällä on? Vitone. Si. Eli that I don't need to shoot, and this level 8 I don't need to shoot, because this is the my grinding zone, and that level 9 I don't kill, eli this zone is good, eli I don't need to come in here back this point the game, because when I start the grinding, niin I shoot that level 8 and that 9 off, but now they can live and live. Live and live. Jostain syystä ei ole elokuva. Eikä näy vieläkään. Tää viikko. Tääkin on varmaan, no pidetään nyt vielä vähän aikaa tätä.
paska. Täältä, täällä sattuu. That is possible that I have here something. Joo. Jee. Yeah. Joo. But I think that I don't can shoot the boat. Eli jos nää on, tänne, jos nääkin on jääviä elukoita, niin mä yritän nää saa kanssa. Tässä on hyvä sone. Hyvää zone. Perse. Sain yhden ees. Mutta tää olisi tarkoitus jää sille, että tästä tulis grindin sone. Eli noita ei oo tarkoitus ampuakaan pieneksi. Ne olisi tarkoitus jättää grindattavaksi. Ja iltaa aksuri, muuten on. on. Mutta ollaan tossa joskus 9:30 aikaa. Kello on tuon verran vartin yli 9, eli pari tuntia me ainakin livetetään tätä. Eli ampumakisat on vartin yli 9, ehkä aloitetaan. Katsotaan, onko meillä porukkaa, riippuu ihan siitä. Jos on joku ahve, minä ja Aksuri, niin ei me tänään pietä, niin tänään grindataan vaan. Että jos mörkö ja OP ja nää ei pääse, niin ei meidän kannata kolmestaan lähteä napsuttelemaan. Albino female, no just. No just näin. Mulla ei nimittäin oo. Mulla ei oo mitään lemmikkiä tai tällä kartalla olla. Onpaha! Vitosen javarusa. On Joonas tulossa. On tänään. Varti yli 9. Eli jos joo, eli sitten on ahven, minä, Joonas, Aksuri. Siinä on jo 4. Toivottavasti saadaan vielä pari lisää. Harmi kun OP ja nää mörköitä ei päästä tänne. En. On mulla jäpe. Level 3 uros albino. Onhan mulla se. Onhan minulla se. On. Onhan minulla sekin. Hyvä. Muistutti. Mä en tiedä onko se Joonas tulossa modeservulle vai mikähän sillä. En, kun mä kyselin tuossa live alussa, että millä vitun kanavalla mä oon. En mä tarkoituksella oo. Mä yritin kysellä, mutta kukaan ei vastannut mulle mitään.
Puhupa jotain, kuulee kuuleeksi. Joo, kuuluu. No niin. Ei kun mä yritin tuossa live alussa kysyä, että tota, millä kanavalla nyt mä oon. Kuuluu liveestä vielä äänet, oi. Tänne aavet jumme. No niin, nyt saa tuolta liveestä äänet pois. No niin. Niin kato, tota, mä yritin alussa äsken kysellä, että millä kanavalla mä, että mä ootan, että se Joonas tänne pölähtää vielä. Mutta tota... Viis. Et ollu millään. En ollu millään. Mä vähän muistelin, että mä en millekään muistanut mennä. Joo, varti yli 9 aloitellaan. Eli pari tuntia grindataan kyllä ensin. Että saa tätä managementtia eteenpäin. No, ei teki. Grindihomme. Katellaan tästä vähän soneja läpi teille. Koitetaan saa vähän lisää. Isoja on ruvennut tulee sitten. 7 ja 8 ja tulee aika kivasti. Pitäis päästä sen kynnyksen yli. 1.4 oli tossa tullut, mutta se on grindisoneella, niin piti ampua pois. Valitettavasti. Eli se pitäisi saada ihan jonnekin muualle semmonen 4. Mulla on ongelma, kun mä en tiedä mitä mä otan grindiin mukaan sonei. Aijaa. No, en oo vielä keksinyt yhden. Tuntuu, että jokassa ei jotain sooloja tai jotain. Niin se... Ilta! Nyt on tullut uutta verta meidän kanavalle taas. Jale. Iltaa, Jale. Ja tervetuloa kanavalle. Jos Jale on ollut ennen, niin kerro ihmeessä, ootko ollut. Jos et ole ollut, niin tervetuloa. Perkele. Unohdin ladata aseen. Siellä on tota... Jape ottanut tänään yhden kreatoneen ja sit tuolla oli toinenkin, en muista taas nimeä kuka otti tuossa aamupäivästä, mutta hän on osannut ihan toisenkin. Hirve. 60 tappoa meni eteenpäin, niin saa toisen. Niin arskako sä nyt 2 tänne? Joo, arska on ottanut 2 tänne. Minkähän se, mikähän laine se toinen oli? Sori, sammu noi counterit pois tosta noin kun... Pistettiin. Mikä se toinen? Enpä tiedä. Tiedänpähän S-ni Quarpedali. Ei S-ni, kun se saatanan Pruse. Se valakemusta tipla. Nonne. Ja Quarpedali. Ei huono. Ei huono ollenkaan. Ei huono. Ei huono. Mä näin nimittäin, että joku vaiti tuli. Tähän vittua. Mutta nimittäin puuttu, mä en ymmärrä tähän sonelle. Tässä pitäisi olla pikkunen. Mutta tähän on nyt hypännyt joku tämmönen kaveriksi. Se on ollut Arskalle hyvää päivää sitten kreatoneen suhteen. Arskalla on ollut hyvää tuo. Niin Arska, oot saanut tänään 2 kreatoneen hirveä. Ja just ootin, että mennä sitä käytä vielä lisää vai tapaatko sä tänään ne pois vai mitä sä teet? Jos tapaat, niin laita Discordin kuvat. Kiitos. Saan Discordin kontenttia. Ben. Jape on tunkenut tänään Discordin kontenttia. 3358 tappuja, 154 timanttia. Sillä oli semmonen pikkunen rykäsy tuossa menossa. Ei se mitään. Pienempi rykäisy, mutta sieltä se synnytys vaan lähti käyntiin ja tuli poika ulos. Ei kun vai mitenkä se on. Niinpä se on. Nyt mulla ei oo kartta päällä. Mä ihmettin, että joku mättä, että mä en näe karttaa. No nyt mulla on kartta päällä. No niin. Tarvii vielä tää karttaa avuskoa, jos sun pelata ilmi. Jaha. Oli mä täällä. Täällä pitäisi olla 2. Niin speklet. Eiku speklet on se toinen. Niin speklet quadpedal, kyllä. Mennä sitten tussaroja ne alas tänään.
tussaroida ne pois. Kaksi timanttia on mulla kartalla. Tonne mun pitäisi lisätä pari pistettä, mutta mä en nyt niitä lisää vielä, kun mä haluan nähdä, että pysyykö ne elukat tuolla. Jos ne pysyy, niin se jää grindissä, niin sit mulla on 8 elukkaa grindissä pitäisi olla. Vielä tarvitaan lisää. Joutsen 123. Erittäin hyvää iltaa. Tervetuloa kanavalle. Ilmeisesti saatiin lisää uutta verta kanavalle. Tervetuloa. Likatkaa likepattonia. Ei maksa mitään. Se on ilmanen tuki kanavalle ja mulle ja kaikille. Se likenappula saa painaa. Mä oon tyytyväinen 10 likeä jo tähän väliin, mutta 20 olisi aina kiva saada per live. Olisi tosi mukava. Olisi aivan mahtava. YouTube tykkää, kun saadaan vähän enemmän likeä. Live-ennätys likeissä on 33 on tällä hetkellä. Yhden liveen aikana. Okei. Täällä ei oo kuin kaksi. Ei täälläkään oo kuin noin kaksi. Ja sittenpä pitää lähteä aikaa. Lähdetään aikaa siirtymässä, lähdetään juoksemaan toi rantsu tosta. Tulla. Kyllä me tullaan ampumakisa. Onko nuorta ei sakkia? Vaa, onko nuorta sakkia tällä? No en tiedä. Mä en oo ihan mistä nuorimmasta päästä. On täällä kaiken ikäistä sakkia. Ikäistä. Nuoresta vanhempaa. Vanhasta nuorempaa. Kaikki on tervetullut. Ja tänne ampumakissa joutseni, jos konnella pelaat. Kyllä, tänään on ampumakisa, lähdetään tussaroimaan, tuossa varti yli 9. En tiedä kuka avaa kartat, kuka on niin rohkea. Tää voin kyllä avata Hilsfredin kartat, se ei oo ongelma, mutta... Katsotaan, pitääks me vielä ajokisaa tänään kanssa. Ajokisat? Joo, en oo nuori. En. 8 mytiikaalista kenkurua ja kaikkea muuta paskaa. Ammuttaisko muuta? Ammutan muuta. Ammutti nyt kaksi. Kaksi on ihan hyvä. Saadaan lisää harvasti tappoja. Joo, en. Hello Smokey, really nice to see you. Long time no see. Nice, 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 Alice. Really, really, really nice. And now I grinding Red Deer, great one, Australia. But I try to put that herd management up, this map also. It is take a little bit time, but... Missä oli eka? Tossa oli. Eka jone. I even see you got your 50. Yes, I have that split track now. Finally, I have that split track. There is the shirt video. Mä en vittu saa noissa tehty niitä shirt-videoita enää, kun oli kaikkea muuta niin paljon. Kulta. Ei se mitään. Ne kerkee tehtyissä. Osa ne tänään ollut hyvää yksi appihalle. Nyt kävi näin. Ah, hello! Cloud. Cloud. I say Cloud. Hello, Cloud. Jura, what logo you have? Juraspark logo. Nice. Welcome. Welcome to my channel. No niin. No se. Yeah, that is nice logo. Se on hyvä harrastus. Se on luontokuvaus, mikä ettei.
Ei huono ollenkaan. Mäkin aina tykkään aina lähteä beachille, niin mäkin tätä luontokuvaa aina. Toivottavasti. Aikin tavalla. Kato, Joonas ymmärti. Mäkin lähden beachille aina luontokuvaamaan. En toki kameran kanssa. Ihan live-linssille. Joo. Lopetetaan tää. Tää menee taas tähän viikonloppujuttuun. Alkaa mennä tää homma. Se on tää lauantai-ilta. Tää on lauantai. Alkaa mennä ihan lauantai-puheeksi tää homma. Vielä on semmoinen. Hello, Kraken! Welcome my channel. Hello, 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 hello everyone. If you can, guys, niin click the like button. Free. That is free button. Kannattaa joo, se liittyy tuonne Discordiin, siellä on muitakin. Yeah. Samaan harrastukseen kuuluvia. Sieltä on luontokuvia ja vaikka mitä sisältö. Kyllä. Se on Discordin käytti ja äkkiä semmosen tekkepinin siellä. Siellä on sisälty. Joo, ja sinne tulee paljon pelisisältöä. Kreatone ja minä laitan tosi paljon ja Jape laittaa ja kohta laittaa muutakin lisää. Siellä and please guys, join the Discord. There is the really good Great One channel and Super Rare channel. Every channel. Bye bye. Tervetuloa kaikille. Discord on helppo ladata sinne, kun huonommalla netillä käymme kuin minuutti, kun se on näpäätty. Se on niin kuin. Joo, nythän tuo Nightbottikin laittu. Joo, se heittää. Linkkiä jakaa. Mä oon aina miettinyt, että onkohan tuo Nightbotti teki kuuleva. Aina kun puhuu Discordista, niin ei mene kuin muutama sekunti, kun se viskaa. En tii. On varmasti. Kyllähän niitä on. On, on. Niitä on paljon tuolla etelän seudulla. Mun mielestä kaikkein paras on ollut, kun yhden kerran Joensuusta ajoin Kuopioon, niin siinä Kuopion päässä, mikä kääntyy Juankoskelle se tie, niin siinä on semmonen semmonen vähän niinku lammen tapainen järvi, se taitaa olla, mutta semmonen lampi. Niin oli ihan semmonen vesikeli pari päivää ollut. Järven jää oli aivan sliksi jäässä, siis ihan kirkasta jäätä ja liukasta. Niin kolme noita mehtäkaurita liukastelee sinne jäälle ja makkovat mahallaan, kun ei pysy pystyssä. Mitä kaurita on täällä Pohjois-Savossa paljon, on, mutta ei. Peuroja ei hirveemmin ole näkynyt. Ei niitä ole. Eli mä pystyn silleen katsoa, että tuleeko nää urokset takaisin, jos tossa on niinku 2, 4, 6, 8 eläintä, ja sit mä menen katsoa sen juomapaikan, onko siinä 8. Mä jäpeen noissa, et haluan jäpeen niitä sitä grindisoneeksi, ammut ne urokset vaan pois ja katot spawnoiko ne, jos ne spawnoo takaisin, ammut pieneksi. Siinähän se probleema on niinku sanot, jos ne on sooloja, ne hyppää hevon vittuu siitä ja tekee uuden sone. Siinä se. Sit etit uudelleen. Will you continue the geo hunting or geo multiplayer? Mitä hittoa? Nyt
menee niinku ohi. Siis if I play only, I only grinding single player map great ones. Eli I don't hunting about nothing the multiplayer because multiplayer are so modded and hacker. Siis they, I don't like multiplayers. Multiplayer servers because if you go some multiplayer server, the about 70% every fucking server is the hacked or modded. It, that's why I don't play multiplayers. Ano tuota, että jatkatko grindaamista vai meetkö multiplayeriservereille, niin no, sillähän voisi englanniksi vääntää, että se tulee, että tulee tuonne ampumakisoihin. Sinnehän voi tulla. No joo. Mutta periaatteessa vastasin niin siihen, että pelaanko minä nyt multiplayereita, niin en pelaa. Mä en pelaa multiplayereita enää oikeastaan ikinä. Ihan sama, aina kun menee, vittu, aina on melkein jokainen vitun serveri on muuttu. Niin. Joka ikinä. Joo, niin sen takia mä en pelaa multiplayerit. I don't play the multiplayers. But we have two shooting challenges. Really soon. Again. Niin that we do my multiplayer maps. Hillsfred. Eli I opening my map and we go to do the shooting challenge. 10 shot and who got the biggest points. I think that I have biggest point in live stream. 97 points. But I think that today we have coming to new record because we have Jonas in there also. I think that 97 points go to broke tonight. Hirveet painet laat. Yeah. Totta helvetin se pitää painet. Ja mä oon heti, mä oon viheltelemässä siinä takana koko ajan. Discordi mutelle ja viveestelle mutelle ja chatis piiloi. Niin, milloin lörähtää? Lörähti. Kaikki piilo. Koska palkintonahan siinä on sitten, kuka ampuu 100 pistettä ensimmäisenä, ei yhden kerran, ei 100 pistettä, niin uusi lisäosa kun tulee, niin mä ostan sen sille heti, saman tien. Tossa varti yli 9 alkaa shooting challenge. Itse en näy kaurita joka kesä, kun käympä vähän ajelemassa vaikka pappatunturilla tuolla, niin kyllä näkyy vaikka minkälaista luukkata. Meikäläinen menee kyyhkypassiin ja ampuu mehtäkaurita kyyhkypassista. No näin. Tälleenkin on käynyt joskus. Se ei ollut ennen sellaista. Siis se oli ihan kaurinmetästys, aikakin oli silloin, ei ollut siis mitään, mutta haulikolla ammuin mehtäkauria. Olin kyyhkypassissa ja mulla oli kyyhkypanokset, oli siis helvetin pieniä haulia oli vielä. Mut se helvetin törppö, mä olin semmosessa, tommosessa, mikä tää on toi, vattupuska, hirmu paksu vattupuska. Niin se ei nähny mua sinne, niin se tuli sen vattupuskan toiseen päähän metrin päähän. Nonne. Niin kyllä se kyyhkypanoksellakin putosi. Kyllä sen lähes. Kyllä vittu, ei jäänyt kuin nyrkin mentävä reikä kylki. No ei vittu oikeesti, kun pikkusen vielä lähemmäs pysty pyssypiippua tunkemaan sitä ton vattupuskan läpi, niin ei varmaan ollut kuin elukan ja pyssypiipun välissä ehkä maks puoli metriä. Nonne. Niitä oli kaksi vielä siinä. Enpä toista ampunut. Ukko huuti sieltä, että vittu, että ammuit ison rusakan. Totesin, että ei ollut edes rusakka. Siitäkin on aika. Sitä on jo... On sitten yli 10 vuotta. Oot vissiin metästä. Joo, kyllä metästän oikeassa elämässä ja kalastan. Kyllä, vähemmän metästän nykyään kuin asun Joensuussa, mutta
Siilijärvellä asuessa niin metästi aika paljon. Koko ajan mä kävelin pyssykäissä melkein. Pyssy tai virvelikäissä. Joensuuhun muutin, niin mä möin nyt viime kesänä möin veneet pois. Kaikki noin. Mutta tänä vuonna mä ostan uuden veneen kyllä. Pääsee takaisin kalalle. Mä mietin, että pitäisiköhän olla niin noheva kaveri, kun porukka pyyti, että onko mahdollista uistelulivejä. Mä tykkään uistella paljon, niin mä ajattelin, että voidaan me uistelulivejä pitää sitten. Joo, muuten asiahan. Voitais pitää uistelulivejä sitten kesällä, kun lähtee illasta. Sille nimittäin menee vähän useampi tunti kuin yksi. Hello, Benny. Benny boy. Welcome. Hello, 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 hello. Good evening. Siellä menee kattokaa useampi tynti. Mikä vittu tää on? Siinä menee kyllä aika nopeasti. No, tuossa pitäisi ollakin kaksi. Joo, siellä menee illasta kun lähetään, niin siellä yleensä menee äkkiä se 5-6 tuntia. Menee kun oikein kesäyö tyynee, ei ole oikein valoa tipu ollenkaan pois, niin pystyy koko yö olla uistelemassa. Aivan mahtavaa. Mikään ei ole parempaa kuin iso kuha tarttuu ja päästä ihan tyynellä niinku väsyttämään. Ja kaverilla on kunnon luotaimet, niin voi vielä täsmäjikata isoja kuhia ja haukia ja haukitseja. Itsekin on vielä suurta liveä luotaimesta, mutta en tiedä sitten. No se on. Sillä on se ihan kunnon liveä luotaimet sillä kaverilla. Voisi vetää sinne. Meneekö se vähän liian, se on vähän liian toisaalta se on vähän helppo, mutta toisaalta eihän niitä kaikkia pakko ottaa, että niitähän voi ei, ei se ole helppo sekään, mutta tuota, se helpottaa niiden löytämistä. Kyllä, se on sitten eri asia, että tarttuuko ne ja haluaako ne iskeä ja minkälaiseen ne haluaa iskeä. Sekin on totta. Nyt se on tuo. Se on kalastus vähän selvästi. Se on ikinä helppo. Hauki. Se on hyvä kokoinen. Mun ennätys on vähän yli 10 hauki. 1,13 metriä pitkä ja 46 senttiä ympärysmitta. Mulla on vähän yli 10 on ennätys. Ja mulla on ollut se metästys- ja kalastuslehen kymppikerho. En tiedä onko sitä nykyään enää olemassakaan, mutta silloin siihen aikaan oli metästys- ja kalastuslehdessä semmoinen kymppikerho hauki juttu, niin mä laitoin sinne sen, niin siitä sai semmoisen kymppikerhon kunniakirjan ja sitten tota semmoisen kymppikerho uistime, vuosi uistime. Ne on nykyäänkin. Ai on vielä? Oi vittu. On nykyään ja sitten on hirven sarville on ja sitten tuota. Mun pitää muuten laittaa kuvaa tonne meidän. Kauri ja peurankin sarville tässä olla jonkinlaista systeemit. Siitä pitää muuten laittaa teille kuvaa. Vittuja täällä oli taas. Siitä pitää laittaa teille kuvaa siitä kymppikerhon uistimista tonne. Se on aika vitu hieno. Siis se, mä en ikinä tuu sillä uistelemaan eikä tekemään mitään sillä uistimella. Ottakaa se. Itselläkin on niitä kuusi uistimia. Paketissa keräiltynä. Ei oo kyllä käytössä ollut. Joo, en mäkään laita sitä käyttöä ikinä. Että mä vien sen tossa ja ei kun vitonen. Joo. 8 piikkiä. Monta piikkiä sinne isäs sarvessa oli, minkä se ampui? Eikö se ollut seuran suurin, minkä se ampui? Niin, se, mikä se mökillä oli se. Niin. Sehän oli sen seuran suurin, mikä se oli. 12 piikki. Se taisi olla 12 piikkinen oli toi appiukon ampu viime vuonna. Se on seuran suuri hirvi ollut mikä on ammuttu. Yes, I have herds management up in quattro and also I have avaroa. Herds management red deer, but I want to do that also in this new map because I like the challenge. But I know this is little bit boring,
to watching me when I try to find the animals and zones. But yeah, I know. But I need to do this. I want to one great one red deer in this map also. Jo, appi uhka apu. Viime vai toissa syksynä? Toissa syksynä se ampui sen. Toissa syksynä. Viime syksynä taas selittää sitä. Joo, se oli toissa syksynä, kyllä. Ei, mä mietin kanssa, että se ei muuten ollut viime, vaan se on toissa syksynä oli. Pesin miettimään tarkemmin tuossa. Mut se oli seuran suurin. Kuitenkin. Joo. Mutta muistelisin, että 12 piikki, mutta pitää katsoa, kun mökillä käytiin. Sitten on katsoa, montako piikkiä siinä oli. On niitä siinä ihan reilusti. Iso hirvi oli. On. Sä Arska kysyt tota varmaan 15 kerran. Olisiko ollut 10-12, niin sä oon ajanut Kuopio-Siilijärven väli. Kevyt. Nyt se on täältä, se on moottoritie, iso moottoritie. Siilijärvi-Kuopio väli, paljon siinä on matkaa? 19 kilometriä, olisiko? Ei siinä paljon ole. Ei siinä se ole 19 kilometriä. Siilijärven rampista, kun lähdet alas ja painat Kuopio ja motoritin ramppi ylös, niin ei varmaan ole 20 kilsaa. No joku 20 kilsaa sinne. Joku sellainen. Kyllä. Oon tykittänyt menemään. Ois lähtenyt korttia, ois saattanut linnan niin päästä. Toista sattaa. Toista sattaa. Minkälainen auto oli? Audi. On siinä ollut Audissa pikkuisen tehoa sitten. Oh, paljon mulla oli. Siinä oli 10 heppaa välillä 400. Onne. Siinä on ollut sitä tehon paskaa sitten. Oh, se oli ihan hyvä. Neliveto vielä. Se oli hyvä Audi. Kunnes se sitten meni metsään. Se meni metsään. Ei ollut tuota Kankkusen käy. Oli Vatasen jalat, mutta ei Kankkusen käy. Näin voi käydä. Mut siis en ajanut toista sattaa mehtä, eli nyt sitä luulta. Ei. Silloin ei oltaisi teille tässä livejä pitämässä. Sillä se... Ei silloin kun se Audi meni mehtään, niin silloin ei ollut vauhtia kuin 60. Et silloin kun se meni mehtään, niin silloin ei vauhtia ollut 60. Ei ole kukaan hurjaa ajanut toista sattajia mehtä. Elkää luulkokas silleesti. No ei siis ukolle käynyt mitään. No, kävi, silmäkulma aukesi. Silloin kun 60 ajoin mehtä, niin ei. Päällöin vaan ratti. Siinä se. Eikö jos airbagit räjähtänyt? Ei. Niin se ei ole niin kova. Ei, kun se osuu isku kuitenkaan. Ei, kato, kun se ei osunut kyllä tosta keulasta suoraan, kun se tuli tosta 15 lampun kohaa, pikkusen vielä enemmän niinku kuskiinpäin niinku lampun kohdalta. Se ei niinku keulasta mistään kohdasta tullut, vaan se meni sille lampun kohdalta. Ryyskähti sisään mänty. Niin ei lauvennut airbagia. Liekkö ollut vialliset, en tiedä. Ei laulu. Varmaan uusi äsken tää. Oltiin Kuopiossa tässä pari vuotta. Tää vielä.
Joo, paljonhan ne ostaa tavaraa. Ostaa tavaraa. Mutta tota... The Hunter Call of the Wild. Sellainen on peli. Tää on mun mielestä paras simulaatio metästyspeli mitä löytyy. Peli periaatteessa parempaa. En usko, että näin iso tai laajalti hyvin tehtyä metästyssimulaatiopeliä et löydä mistään. Peliähän voi pelata monella tyylillä. Voit pelata slow stylella. Eli metästät vaan ja etit vaan karttaa etkä tee. Mutta sitten voit pelata myös grindaamalla ja managementtia, eli herd managementtia, pistät laumahallintaa ylös. Eli tunget kartan täyteen pieniä eläimiä, jolloin peli menee vähän niinku sekasi. Niin se rupee tunkea sulle hirveesti enemmän timantteja. Eli isompia elukoita. Se ei oo niinku, se ei mene sekaisin, vaan se on vähän niinku silleen pelimekaniikka. Ja se on pelintekijän puolelta hyväksytty juttu, koska se ei ihan niin helppoa oo laittaa sitä managementtia pystyyn, että siihen menee helvetisti aikaa, jos et tiedä mitä tehdä. Menee ihan vitusti aikaa. Mut vuosittelis peli ostaa, niin nauttia tehtäviä ja avata mappeja. Ja... Kyllä, jos oot uusi pelaaja, leveelaa ensi, kerät timantteja, avaa kartat, teet tehtävät. Ainakin siihen 60 leveliin ainakin asti. 60, ja sen jälkeen rupeet sitten miettimään, jos haluat kreatoneja. Kun kreatonet on peli harvinaisin tämmönen spawnin muoto. Toki on sit superrareja ja kaikkea muuta, mutta niitähän nyt ei kannata. Niitä tulee sivutuotteena aina. Mm. Niin sanotusti. Eläimille on rating, että minkä kokoisia ja miten isot sarvet niille on. Ja kreatonet on sitten niitä, ne on harvinaisia ja niillä on isot sarvet. Se on pelkkää RNG:tä tuurista kiinni, mitä sinne aina kun ammutellaan, me se spawnaa isompana ja pienempänä tai... Mut eipä sillä oo tietysti tohon hommaan, mitä Banderas puhuu tuolla, niin se on ihan sama, varkaita löytyy joka suhteesta. Voi sanoa, että varkaita on kantasuomalaisissa enemmän kuin romaaneissa. Huomattavasti enemmän. Suosittelen ostamaan, ette muuten menetä mitään. Ei ole niin kallis peli, etteikö voisi ostaa. Ostat vaikka yhden mapin ensin. Toki jos ostat koko pelin kerralla ilman alennuksia, niin menee monta satasta. Koska lisäosia on paljon, DLC-päkkejä on paljon. Mutta et sä niitä kaikkia tarvii. Ei, osta peli ensin ja testa. Sielläkin on sitten niitä. Huijausjuttuja, mutta... Multiplayerille. Niin. No nimenomaan, mutta ei pakko on multiplayerin, rupeet ensin pelaamaan, niin pelaa singlen. Niin on, siellä pari mappia auki. Oo, kaksi mappia. Onhan tässä zoomimappi. On zoomimappi, siellä on metoot ja teeret ja pyyt ja kyllä, kaikki. Zoomimappi on itse asiassa pelin toisiksi suosituin mappi taitaa olla. Revon tuli Ghosts. Kyllä. Kannattaa se... Jos haluaa niinku kunnon ralli englantia kuunnella ja hyvää mappia palata, niin Revon tuli ja peli. Tämä on ihan peli, niin siinä on hyvä kompo. Ehdottomasti suosittelen sitä. Minun mielestä Australia, mitä mä nyt pelaan, ja Revon tuli, ne on pelin parhaimmat mapit. Minea! Kulta! Minea! Ei kyllä. Vittu, että ensi kerralla hommaan pienemmän asunnon. Ei saatana tämmössä asunnossa mitään järkeä. Radiopuhelimet. Niin. Tulee hyvin. Tuotko isille vettä? Tai laita kattimehua sitä vihreätä. Elää tee hirveen jynkkiä. Joo. Jos koneella pelaalet, niin sitten varmaan tuolta Discordin puolelta löytyy peliseuraajia. Pääsee muihin mappeihin, kun hostaa. Mä auttaisin ihmisiä hirveästi mielellään.
Mutta kun... Kolme lasta. Sit mun pitää tehdä teille kontenttia. Livet. Sit mun pitää tehdä videot. Sit mä käyn hittoviikkojen töissäkin. Mun pitää huomenna mennä töihin. Vittu, mä olin unohtanut kokonaan. Pitäis huomenna mennä töihin vielä. Tää lähtee vippiteltot laittamaan jalkapallopeliin. Joku monelta herätys. En tiedä, mä menen joskus 12 lasta. Eli joo. On hyvä, kiitos. Onko parempaa kuin... Noo. Hyvä. Jos se läppärillä pelaa, niin se on hyvä, niin pääsee tuonne ihan. Tänäkin iltana, jos tuota hommat ja lattalat peliin, niin jo. Pitää heti kysyä. Joo, ja pitää kysyä, minkälainen läppäri sulla on? Kyllähän tämä peli pyörii. Ei pyöri. Mitkäs tässä? Ei pyöri. Mitkäs tässä on vaatimukset? Ai, mulla on tossa mun tytön peliläppärissä Asuksen 2080. Ja on ihan hyvät härpäkkeet. Asuksen peliläppäri. Niin ei vittu pyörittää peli siinä. Mulla on 2060. Siinä on paremmat siinä läppärissä. Mulla pyöri. Mut ei pyöri. Jää tää aivan täysi. En mä tiedä, kyllä grafiikat taitaa olla tapissa. Koska ne säätää pienemmällekin. Se kyllä jäätyy ihan täysin se läppäri. 3060 kyllä se semmosella pyöri. Pyöri 3060, pitäis pyöriä. Helppo. Jos ei niinku tuntuu tahmelta peliin, niin säätelee vähän asetuksia ja laittaa sumut pois. Ja no se sumu niin kannattaa jo muutenkin laittaa pois, jos haluaa niinku, paitsi jos haluaa niinku, että se näyttää realistiselta. Se helpottaa ampumista ja kaikkea. Kaikki turha paska pois päältä. Kyllä se, jos Warzonekin pyörii 80 fps, niin kyllä se pyörii. Pyörii sitten. Pyörii. Kannattaa ostaa. Suosittelen. Mitä? Steamin kautta kannattaa hommata. Tämähän saa Epic Gamesin kautta kanssa, mutta se ei oo tuota... Siellä oli se jotenkin jännä se homma. Joo, ei. Steamin kautta on helpompi. Niin, peli on 20 ja onko sitten tuo... Revoon tuli kovasti 8 €, niin se on 28 €. Kyllä. Ei oo paha. Ei oo, ja tää peli on tosi useasti alennuksissa ja DLC on yli 50-70% aina joskus. Ja aika useasti jo. Eli niin sit kun haluaa ostaa lisää. Tuo putketille. Mitä helvettiä? Miten täällä on redderit täällä näin? Mikähän redderi toi tossa on? Tosta lähti äsken kikeä yks redderi. Persee. Jopahan nopee jäätelö. Tää on joku pikkunen. Pikku jäätely tähän väliin. Aihan vähän jäätelö. Sambari. Modern rifle back, hyvä, kyllä. Kyllä se on. No niin, sitä minä täällä on ammuttavata. No, mikä hitto se siinä vielä meni? Sambari. Niin. Hyvä yö. Menehän siihen töihin. Vuorosta. No ne. Ai se söi vähän suklaata taas vai? Okei. Modern rifle pack. Onko sillä ohjelmat? No niin, hyvä. Modern rifle pack on todella hyvä pack. Siinä kyllä, tulee kyllä. Se 308, se on tosi hyvä. Kyllä. Tosi hyvä. Ja sitten high caliber pack on seuraava, mikä on.
Siinä on parhaimmat päkit, mitä tarvit aseista, jos ostat kummattiin vaikka. Ja sitten mapit, niin niillä pärjää. Kyllä. Mitään muita asepäkkejä ei välttämättä tarvita. Ei oo pakollisia. Ei. Ja onhan tässä koiria, on sitten vesilintukoiria, että vedestä nouttaa linnut ja teeret nouttaa. Ja sitten on se bloodhound-koira, se jäljittää veren perusteella. Kyllä. Kyllä. Joo, hyvin. No, mä ite metästän koko ajan tällä 300 high caliber packin assilla, mutta kun mä grindaan, niin se on vähän eri asia kuin... Mutta eikös Jukonin mukana saa 300, vai minkä mukana se tulee? Saa ton... Jukonin mukana saa 300 sen kyllä. Et siellä tulee kans 300 ne ase. Silläkin pärjää. Pärjää. Eli Jukon valloi mapin mukana tulee kyllä kanssa tuota se 300 ne kivääri, niin sillä hyvin mä hirvet ja peurat ja kaiken maailman ne lukot uoluopin. Mulla on vähän ongelma. Aulikoita ja jousipyssyjä ja vakiona pelissä ja ne on sitten niinku lisää asseita siinä. On pumppuhaulikko ja sitten on tuplaa rinnakkaispiippuna ja päällekkäispiippuna ja vakiona pelissä. Sitten siinä on sorsapäkki, siinä tulee semmoinen puola-automaattihaulikko, missä on kolme panosta ja sitten on tuota... Tähän muita haulikkopäkkejä niitä onko. Tää on vaikka minkälaista haulikkopäkkiäkin, mutta tuota... Pumppuhaulikko, se pelin oma haulikko on ihan hyvä. Sitä ainakin itse käytä. Mikä on 12 kasatori? Mikä vittu se on? Joku sellainen se on. Mutta on niinku pelin sisällä oma haulikko, niin se on ihan hyvä, mitä itsekin käytän, vaikka on noita DLC-passeita. Siihen mahtuu 6 panosta, se on kyllä ihan helvetin hyvä. Ja jousipyssyjäkin on tuota... Minulla ei oo. Minun pelissä ei oo jousipyssyjä. No sulla ei oo. Siis on mulla ne oikeesti, mutta en tuu käyttämään. On muuten niin paskaa, kun pystyy paskaa olemaan. Sitten on niitä huntingstandipaketteja, jos haluaa grindalla, niin ne on hyödyllisiä. Ja niitä pystyy niinku itse pystyttelemään tonne kaiken maailman piilopaikkoja. Tulee myös se, että mitä ei tarvi ostaa. Niin, no mapissa, jokaisessa mapissa on itsessään niitä torneja, mitä voi rakentaa, maksaa niinku rahaa sit. Kyllä. Pelin sisäistä rahaa. Kyllä. On. Hirvee mainospuhe. On kiikarit, tässä mä katon koko ajan. On monta erilaa, on yökiikaria, night visionia ja... Se on maksullinen. No se taitaa olla maksullinen. Night vision packi on se. Niin. Mutta niitä ei nyt tarvi... Että... Ei niitä nykyään tai joku kettu johissa ja tämmöisessä tarvit. Niin, karhussakaan ei tarvi. Ja susi johissa. No joo, siinäkin. On kiikarit. Mulla on koko ajan kiikarit käissä. Nää on niinku parhaimmat, kun nää näyttää ton etäisyyden paljon. Lasse sen kiikarit on jo kaikki on ihan vakiona. Kyllä. Tässä on vakiona kaikki tarvittavat, mutta sitten lisänä saa kaikkea. Kaikkea lisätä. Kaikkea epähyödyllistäkin. No niin, ja jotta hyödyllistä jossain. Tai ne ihan jokainen webenpekki on kovin hyödyllinen, niin kuin tuu käytettyä. Puolijakka. Ja taas tähän väliin, click the like button. Ja tähän väliin laittakaa like-nappula pohja. Ei tarvi majoneesia laittaa tähän väliin. Ajokoiria ei taida olla. Sehän on niinku se laboratorin noutaja on ei ja sitten vielä. On... Ei vielä. Mä veikkaan, että mikäs se bloodhoundi rodulta? Verikoira. Niin. Sehän on verikoira. No, verikoira. Eikö se ole verikoira, kun sillä on se vitunmoiset luppakorot? Tää no. On toi, mikä mulla juoksi, niin se on toi lappis. Lappislaputtaja. Eli lintuja.
toimii niinku tästä näin tää koira. Painaa pehmeitä peitä, niin... Pitää pystyy kouluttamaan ja sille tulee kaiken maailman päivityksiä. Hän kun niinku ite kouluttaa sitä koiraa, mutta... Kyllä. Sieltä pitää valita, siellä on erilaiset valikot, että puhutko. Sitten menisin ruveta nauramaan, että Joonas kouluttaa koiraa sillä kun haukkuu tai taustalla. No minä koulutan tuolta kohta. Voi olla hiljaa välillä, räkyttää ihan älyttömästi. Nukkunut koko päivän. Tästä... Pihalla istunut auringossa, ottaa aurinkoa. Hyvä, että ottanut aurinkoa. Kuulukohan se pelkästään, kuuluko nytten läpi? Tuo haukkuminen. Ei. Se varmaan kuuluu silloin, kun minä puhun, niin se siin haukkuminen. Peito haittaa, mutta antaa haukkua vaan toisin. Haukkuupahan mä jättiin kerralla, niin ei tarvitse kenenkään muuta. Kuuluukohan mitään muuta ääntä? Näppäimistä ääni tai mikään kuuluu? Ei. Koira vaan kuuluu. Joo, koira kuuluu aina, kun se haukahtaa silloin, kun se puhuu. Se ne on nuo pystykorvat tuommosia. Joo, ja sillä on niin terävä se ääni, niin se menee ihan väkisin läpi. Mitä se olla? Kuuluu me tässäkin sen. Pystykorva. Se musiikkia hyvä, korville. Hyvä koira oma kotitalossa, mutta kerrostalossa se ei toimi. Niitä on monella kerrostalossakin, mutta ne on vaan koulutettu ja kasvatettu vähän eri tavalla. No ehkä niin. Voi olla. Se on vähän sitten, että minkälaiset vanhemmat on ja mistä... Tää kone sitten semmosia rauhallisia ja minkälaiset ne vanhemmat, mutta tämä minun pystykorva vanhemmat, toinen oli Rovaniemeltä ja toinen oli Kajaanista, niin Noniin. Omaa kotitaloista ihan jossain korvessa, niin siellä varmaan räkyttävät ja elänyt mitä elänyt. Vittu, että on iso toi vito. Mä ammun ton testiksi. Mä haluan nähdä mikä toi on. Koska tuolla on toi kolma. Joo. Tämä haluan tietää. Tämä on niin iso, että ihan vaan testimielessä mä en tiedä mikä toi on. Ei tullut viime syksynä ensin puutusta. Se on ensi syksynä yritet kahta kovemmin. Mä muistan, meidän ukolla oli pieni Münsterin seisoja. Niin se on tota... Seisova... Tommonen, niinku... Puskasta linnut näyttää seisoo teeret ja noin. Pasaana ja... Niin, ja vittu miten... Siis luuli, että siis toimi, osaa seisoo ja toimi hyvin. Vittu minkälainen vietti oli ajamaan jänistä. Seisovalla, puharrotunen seisova niinku lintukoira. Niillä on kaikilla koirilla. Niin perkele. Se kuule, meillä on semmonen sylikoirakki, niin se kuule kun Mökkisaarissa on välillä jäniksi, ja niin se kuule kun sieltä saaresta jostain se... löyttäisi jäniksen, niin se kuule, se sylikoira jahtaa sitä jänistä ja räkyyttä. Se on ihan kuin ajokoira. Niin kun se oli niin huvittavata sen koiran kohdalla, kun siis... Siis se jätti hitto viekö linnun ehtimisikin kesken, vittu, jos jänis oli lähellä. Ja mut siinä oli toinen paras. Jänikset kun meni puskaan piiloon, että ne oli makkuuksella puskassa, niin se saattoi seiso niinku jäniksettiin. Mut jos sillä erehtyi lähtemään juoksemaan, niin se lähti ajamaan sitä. Mulla on sama ongelma, kun täällä päin nyt jäniskanta räjähtänyt ihan, niitä on ihan älyttömästi. Mikähän niin tää on? Siis tää oli Joonas 100... Syksylläkin jäniksiä koko ajan. Mä toivon, että tää on iso. Ei, tääkin on 140. Aika jännä. Tulee minuutin jäljessä live. Pitäis kelata. Tää on kyllä aika jännä. Paljon se oli? Siis tää on 143, mut estimeetti oli 183. Tuo on samanlainen, mikä mä ammuin tänne. No niin. Menit ampumaan sitten. No meniin, kun halusin testata. Sä voit kulta tulla sit nukkuu tänne, niin iskevi osat sänkyyn. Jos väsyttämään ruppee. No se oli se ampumakisa. Varmasti yli 9 puolen... joskus. Joo. Pärnää, kun aivot menee jumkuun. Mene kattoo muun. Mene. Katoa nyt, että otti mikki taas haukkumisen. Se on jännä, kun se ottaa hirveän terävä tuo ääni, kyllä pitää olla, kun... Ei se haittaa. Ääntä sopii.
Syötöherkkyys on miinus 40 Discordin asetuksella, silti ottaa jotkin haukut tuolta. Ei se menee niin korkealle. Pystykorva on hyvä koodi. On. Jaaha, lähetäs uusruni. Lähetään ihan tuolta alusta asti. Höydyemme. Kerettiin katella tuossa noita, että John ei ole aika hyvin. Tää uusi lähtee uudelleen tuosta toi joki osaa taas juoksemaan. Kun... Monella on vannusta pystykorvestakin huono kuvaa, kun jos niiden lapsuudessa on, ei ole jalostettu vielä noita pystykorvia niin hyväksi, että ne on ollut semmosia räyhäjiä. Niin, mulla ei ikinä ollut pystykorvista, mutta räyhän luonne. Ne on vaan semmosia, kaikki yleensä pystykorvat, ne väkyttää hirveästi, mutta se johtuu ihan vaan siitä, kun ne, miten kuuluu haukkua. Ei, toimittaa virka. Kyllä. Itse asiassa, jos asuisin omakotitalossa, niin ottaisin sinne pystykorvan. Se on hyvä kaveri, ne on ihan kuin sylikoori, jos semmoisen haluaa. Kerrostalo en uskalla ottaa, mutta meillä olisi kyllä nyt haaveena tässä. Emänän kanssa olisi nyt tuota hommata oma laina ja omakotitalo. Iltaa, Karri! Pitkästä aikaa. Pitkästä aikaa. Karillekin terve! Pistäkäs tota like-nappula pohjan. Karri kanssa hiplaa sitä nappulaa vähän sen siitä. Jännä, kun mehtään pääsee, niin kyllä luonne muuttuu. Sitten kun pääsee sisälle, niin se on ihan kuin sylikoor. Se on vähän sama asia kuin työmoodi. Kun lähdet ovesta ulos, niin työmoodi päälle ja tuut töistä sisälle. Tai töistä lähdet, niin ulko-ovi auki, niin se moodi pitää vaihtua. Mulla on ainakin sille, että mulla on työhommata, niin mä oon sitten työmoodi päällä, mutta kun mä tuun kotiin, niin vittu, mä en muuten sit työhommia tee ees. Vaikka jos joku soittas. Viistikka alalla se ei vaan ikinä. Aina työ. Voi, on lotke tyhjä. Kyllä täällä Lodgissa on kahtomassa, että minkälaisia sitä pitäisi yrittää saa. Mullakin on Lodgissa jotain. Tämä on kyllä, mä tykkään tästä, missä on tämä superrevaitteli ja sitten tuo kreatone vaitteli ja iso timantti ja sitten sen perässä on toi supervallovi. Niin, no kun sulla, mutta sulla on siis superrareakin ihan kivasti. Onhan niitä pari, tai kuinka niitä kolme. Yksi vaihteli, yksi valloi, ja oliko mulla sitten joku erikos? No en oikeastaan nyt, kun mä vedän tän liveen, niin... Mä ehdotan, että jos haluat katsoa, minkälainen se Suomi-mappi on, niin... käy kattoo joku... No voi iskeä linkin liveen, missä oot siinä mapissa. Kyllä. Ootapa heti. No just menisin sanoa, että laitan joku... Joku. Ihan hetki, mä laitan. Joku sorsa... Hei, ota se, missä on se koiran kuva. Joo, mä laitan sen. Joo, koiratestivideo. Kouluttamaan, niin laita se. Mä sen löydän sen. No hieno pikkukuva sit, hieno pikkukuva. Minun tekemä pikkukuva. Missä se? Tuossa. Violli. Siinä. Niin, tai toi näyttää menee Discordiin, niin siellä on Arska puhekanavalla. Niin, no sieltä näkee kanssa. Sieltä helpon pystyy kyselemäänkin kaikkeen peliin liittyvän. Varmaan kätevä silleesti. On. Se on tosi kätevä.
Mulla on vähän se, että kun mä grindaan jotain, niin mä en sillä yleensä hypi hirveästi mihinkään muuhun hommaan. Mä en hypi niin sanotusti kukasta kukkaa. Mä tykkään tehdä loppuun sen, minkä mä oon aloittanut. Tiedät sä, Joutse, edes tota... kultaa, please. Tiedät sä, Joutsen, edes tota, minkälainen pelaaja mä oon tähän peliin edes? Tiedät sä niinku mitä tästä pelistä niinku muuten? En tiedä, mutta kannattaa Discordin laittaa, mutta ei kannata ihan jokaiselle servulle, mihin linkin löytää, niin joina. Kannattaa niinku tämmösiä asiallisia servuja, missä moderointia, niin ei sillä mitään hirveen raakaa sisältöä, mutta on tuo Discordin semmonen, että siellä jos on joku, missä ei ole moderointia ollenkaan serveri, niin siellä saattaa mitään löytää. Saattaa olla, että mitä? Voit mennä ite nukkumaan jo taas. Kyllä voit mennä, tai rupeaa nukkua sohvalle, niin isi herättää sitä. Tai sitten, toinen mikä vaaran paikka, paska channelille, jos menette, siellä on linkkejä, klikkaatte niistä, tuhotte oman pelin. By the way. Semmosiakin on tullut nykyään. Minullehan niitä nyt vittu nykyään tulee sähköpostiin vittu ihan urakalla, mutta minäpä vaihoin sähköpostini sille, että se mikä nyt näkyy tossa YouTube-kanavalla, kun näkyy, niin mä en enää oikeastaan käy, että mulla on ihan uusi sähköposti kaikille, mä siirsin kaikki sinne. YouTube-kanavalla näkyy. Missä pitäis? YouTube-kanavalla näkyy sähköposti? Pitäis näkyy. Ekat YouTube-kanavalla nyt sähköpostina. Kyllä, mulla näkyy. Näytä sähköpostiosoite. Mitä? Kyllä. Niin se oli vähän virhe, että mä sen laitoin siihen. Mä en ois tiennyt, että näkyy YouTube-kanavalla sen. Se oli virhe, ei olisi pitänyt laittaa. Te ette usko, miten paljon mulle tulee noita. Kato, kun... onko se Joutsen vielä tässä? Joku niin onkin näköjään pystyy, sen pystyy itse päättämään, että näkyykö se vissiin. Niin pystyy. Joo, mä mietin, että... sen takia mulle tulee niitä. Mitä? En tiedä, kun verran pitää ampua siis... Niin tiedät sä, Joutsen, minkälainen... siis... voi olla sanoa, minkä tasoinen pelaaja, siis minkä tasoinen pelaaja mä oon. Sanotaanko näin? Et tiedät sä ollenkaan, minkä tasoinen pelaaja mä niinku voisin olla. Oot sä ikinä kattonut joku muun liveistä tai jostain tietoa tai mitään? Vittu, että tuntuu hölmölle sanoa itsestä. Tiedät sä, minkä tasoinen pelaaja mä oon? Mm-hmm. Tiedätkö? Kuka on paras pelaaja? Kuka on Suomen paras? Kuka? Niin. En mä sano sitä niin. Kuka on yksi maailman parhaimmista Hunterin pelleistä? En mä niinkään sanonut. No minä sanot. Joonas sano. No mä voin sen sanoa, että mulla on maailmassa eniten harvesteroituja killejä. Mulla on 182 000 harvesteroitua tappoa pelissä. Ja... todennäköisesti maailman toisiksi niitä on kreatoneja. Iso I ei taida tällä hetkellä pelata Hunteria pahemmin. Taisi mennä pikkusen niinku... näin silloin yhtään ei niin, mutta... täytettyä. Ei oo täytettä, niin. Ei oo niinku täytehommia, mutta tota... ei se tota taida enää pahemmin pelata. Se on tainnut pelata muita pelejä. Sulla taitaa olla eniten täytettyjä kreatoneja. Kyllä, siis no mulla on maailmassa eniten täytettyjä kreatoneja tällä hetkellä, mitä Lotkesta löytyy, kyllä. Mutta Aibailla on vielä niinku virallisesti eniten. Viralle? Kyllä, mä taian olla aika... kyllä mä sinne varmaan top 3-5 menee. Eli siis top 3 saattaa olla, että on aika lähellä ykköspaikkaa. En, mun kanava ei oo suurin, kun en oo tehnyt tätä niin pitkään, mutta tota... mä oon pelannut koko 7 vuotta, niin vittu, tää peli on ollut olemassa. Mulla on 7000 pelattua pelituntia pelissä. Eli muutama tunti on pelattu. Silleen ihan hyvä vauhti. Tää sun kanava on kasvanut, kyllä. Kyllä se kasvaa siitä. Pitää vaan tehdä noita shirtti-videoita, mitä jaksaa tehdä. Mun piti tänään tehdä, mutta lapset halus olla ulkona vittu kaupunkiin 3 tuntia, niin sinnepä se aika meni. Joo, tekee kyllä nyt pienen tauon tunsin ja ampu. Ei nyt aivot, ei jaksa. Ei jaksa aivot juosta.
Raksutta ei pysty miettimään noita grindihommia ja pohtimaan. Mä voin oi, ennen tota ampumakisaa, ennen kuin Joutsi alkaa ampumakisaa, niin tota... Mä voin jo käydä kattoo mun lotkee. Pari lotkee voitais käydä kattoo, niin saat vähän niinku näkö osvittaa siitä. Pienen näköosviita hommi, mitä mä tarkoitan. Mitä kreatonet on ja silleistä. Mä en osaa selittää sitä, että mitä kreatonet. Stuple vetää sinne. Onko meillä pyssy? Ei meillä pyssy. Mitä? Sitähän minä. Oliko siinä ampumakissa mahtaa? Onko siinä 8? 8. Ketäs kaikkein niiden tulleus listata ihan? Minä, sitten, sinä. On sitten. Aksuri tänä ampumaksa. On. Aksuri tullu sieltä. Aksuri. Sitten täs... Jape tulluko? Tullohan no ei Jape. No ei voi, kun se pelaa pleikka se vitoselle. Mun ei kun niin Jape, perä. Mun pitäis Japeille, jos tää tiedä sitä uusi näytöohje. Niin se voisi tulla koneella. Ketäs muuta tullu? Tulloko Kar? Kerkeekö Joutsen tulla? Onko peli kerennyt patautua siihen mennessä? Niin, Jape haluaisi tulla aina mukaan, mutta mä en sano, että Japelle pitää ehtiä jostain näytöohjaa haluaa. Nyt iski Ilikeen kommentista. En tiennyt, että on näytöohjaa. Mä kyllä ampusin sun arskana jo. Mun mielestä 2 on jo hirvelle aika kova stäkki. Ahven tullu ja... Niin. Mä en ite henkilökohtaisena tykkää stäkkäämisestä. Siinä ei oo niinku mitään väärää siinä stäkkäämisessä. Mutta siinä vaan se, että ne päivämäärät ei mene niinku yksi yhteen ollenkaan. Niin se on vähän semmonen Ja se on, vaan minun se on minun henkilökohtainen ongelma. Yli 9 aloitettaisiin. Ja saadaan 2 tuntia live-aikaa menemään. 15 minuuttia on aikaa tässä. Niin. Kyllä. Mutta tuleeko tuo arska? Arska. Arska. Ja pitää kahtoa. Lisätkää tämä. Eli lisätkää kreat isolla, one isolla, hunteri isolla ja hashtag 9999. Lisätkää minut kavereihin. Sen takia koska. Voi pillu. Ei siis, ei se. Ei se, kun tuossa menee elukontakta ampua. Taas oli tämmönen välikommentti, mikä ei kuulunut asiaan millään tavalla. Siis tota... Vittu, kun ei osaa ampua. Niin, mä jos avaan sen serverin tonne, mä voin avata sen, mutta siinä hyvin useasti käy sille, että ette pääse sinne, vaikka te näkyykin se serveri. Jostain syystä teidät pitää invata sinne. 3 pelaajaa pääsee niinku silleen niinku vaan serverin kautta, mutta kun kaikki on Suomesta tai jotenkin, mä en tiedä mikä vittu siinä on, ei ikinä ole onnistunut se, että pitäisi silleen. Kannattaa joku lisätä kavereihin. Niin kaveri voi invata sit sinne. Niin. Ja kuka haluaa avata? Mä voin avata tai sitten... Onko tuolla Joonaksella mitään siellä? Kid Freddyssä, kun siellähän se pitää tehdäkin. Muualla ei voi ampua. Ei oo mitään. Muualla ei voi sulla ampua. Sulla on varmaan kavereissa. Kai. Niin jo. Mut mähän voin invata sunkin mapille sille. Ah niin. Väliin. Mulla on sillä timanttia, jotta saattaa olla, ettei sillä niin väliin. Opella oli kanssa.
OP Hillsfordin se oltiin, niin vittu timanttinen ja Fallovi juo suoraan ettei ja melkein tappoi minun. Kuoli mönkijäkin saa kanssa. No onne. Okei, okay, no sä ainakin näet miten toi toimii. Näet ainakin miten homma toimii, kun tuut mukaan ekalle yritykselle. Nyt on Redderi jäänyt jostain syystä, tohon on jäänyt Sonee. Tossa nimittäin ei pitäisi olla. Elää please taas, tuu päälle sieltä, kun ei voi ampua kettä, kun tätä on niin hirveesti tuota metästä paini. Elipäliutta. Mä oon varmaan ampunut tässä mun tän managementti homma aikana yhtä paljon noita krokotiileja kuin Red Dead. Huvittavat. Niin mitä tässä nyt oli tää? Kartta on merkitty 1, 2, 3, 4, 5 sone. Paljon mulla tässä on? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 sone. Eli ylimääräinen sone on. Toi pitää katsoa tarkkaan, mikä elukka sinä on. Sen pitää ampua siitä. Joo. Arska kävi saunassa. Ja Arska aikoo ampua saunan jälkeen pari kreatonen hirveä pois kartalta. Suosittelen katsomaan. Pitäisikö meidän mennä kyyläämään? Ampusko Arska ne pois liveessä? Mennäkö kyyläämään Arskaa vähän? Kun se napsuttelee pois. Pitäisikö mennä kyylään Arska revoon tulee? Jos se avaa, se laittaa multiplayerinä ja laittaa vaan tota... multiplayerin ja silleen sitten, että sinne ei pääse ketään muuta kuin minä. Nyt päästäis kattoo, kun Arska ampuu. Kontentti. Rii. Pystyhän se tekee silleenkin, että jos Discordissa pitää liveä, niin... No pysty, mutta se on aika suttunen. Suttunen? Mun mielestä se on aika paska. Paskalaatunen tulee sitten. 720p ja 30fps. Niin. Joo. No eikö se aika suttunen? Niin. On se aika. Aika. Sitä jotain selvää näkyy. Saa, mutta jos katsotaan, kun se Arska tulee takaisin, niin kysytään sitten. Jos se avaa multiplayeri, niin mä voin katsoa, käydä munat turpessa katsomassa, kun se napsuttelee. Jaha, katsotaas mitä täältä löytyy. Tuolla on nimittäin yllätys sone pitäisi olla ja... Oi vittu. Mikä se? Oi on tossa.
Mulla pitäisi olla erikseen ihan jotain muuta. On siellä. Seiska. Seiskahan siellä. No. Eikä Arskala voi mennä saunassa pitempään. Aloitetaan me ampumakisat. Ampumakisat. Eli Joonas tulee, minä tulee, Ahven tulee, Aksol tulee. Se on harmi mörkö ja tuo OP ei oo täällä. Mä en tiedä mitähän ne on kikkailemassa. OP ja mörkö. Nyplänisiä, totta. Senkin on voineet tehdä. Ehkä tossa Sakari! No perkele, hyvää iltaa. Mikä? Sakari? Sakari tuli pitkästä aikaa. Vanhojahan. Vanhat ketutti tulee, tänne ne tulee. Ne käti ihan ainoa, kun Joonas on tullut takaisin, niin kaikki vanhat tulee. Karrikin aika ollut ja Karri tuli takaisin, Sakari tuli ja... Ei täältä puhuttu kuin Jiivosta tai ketäs näitä nyt, Jiivos ja Itskidit ja kaikki mahdolliset herrasmiehet. Jape on kyllä uskollisesti pysynyt täällä. Se on joka livessä melkein aina. Muut ei oo uskollisia katsojia. On se. Oi voi. Hyvin on porukkaa paikalla aina. Tossa on toi ysi. Katsotaan, onko ysille tullut ketään kaverita. Ei oo tullut. Oi, on hyvän näköinen ysi. Kato! Siis Joutsen, tässä on idea. Toi on niinku timantti. Näet sä miten iso se on? Nyt se lähti karkuun vielä, mutta ei se haittaa. Ne on tommosia huomattavasti isompia kuin noi pienet. Matiaksellekin moro. Pistäkää like-nappula pohjaan tässä. Nyt tuli porukkaa uutta, niin pitää kiljasta, että like-nappula pohjaan. Iltaan Matias. Matiaksen vanhaan tappaa. Matias ottaa tekstit pois aina, kun se haittaa jotta. Mutta iltaa silti. Good evening. Jos mulla on varaa laittaa telttoja. On mulla varaa laittaa, mutta voinko laittaa telttoja lisää? No. Ei oo teltat mukana, paska. Mitä? Ei putu, klaputu. Miten menee? Hyvin menee. Grindataan Red Deadin Kreatoneen Australialla. Ja ruvetaan, laitellaan managementtia pystyyn. Ei oo enää varmaan hirveen paljostakin, että managementin pitäis toimia. Pitäis päästä se niin sanotun pykälä ylit, että managementti rupee toimimaan. Ei ihan vielä ole alkanut. Vielä pitää vähän puskea. Ei ole paljostakin. Ei varmaan ole kuin yhdestä tai maks kolmesta eläimestä kiinni veikkaisisi. Timantteja pitäisi saada vaan lisää kartalle. Sitten voisi ruveta katsoa, miten noit zoneet, että mitä otetaan grindiin. Mulla on vielä ainakin 10 eläintä yhteensä. Voisi olla 10. Mitä yritän ampua niin kuin pieneksi. Mutta sitten voi ruveta, kun niitä ruvetaan ampua pieneksi niitä muita, niin sitten voi ruveta vaihtaa noita elukoita. Niin sanotusti, että ammutaan pieni pois ja otetaan se grindiin ja ruvetaan ottaa grindisoneet mukaan. Timantteja on 2. Tämä Karri sanoo, että kato,
Kaikki muut on ollut talviunilla, paitsi tämä Jape. Kaikki ollut talviunilla. Ei ollut melanistinen. Me voidaan katsoa se uudestaan, mutta mä en kyllä löytänyt. Mun silmää ei sattunut. Yllätys sinänsä, että ei mun silmää aina kaikki kyllä satu. Joo, siis melanistinen sulla. Mulla. Niin, joka live joku puhuu chatissa aksis melanistisesta. Mun mielestä mulla ei oo. Joku minäkin miettinyt aina, että mikä. Tällä. Mun mielestä se oli tää zone, missä joku sanoisi. En mä ainakaan löytänyt sitä omasta mielestäni tänne kertaa. En oo nähnyt ainakaan kertaakaan missä. Mutta tota, enhän minä voi tietää. Muistaakseni tää zone, täällä on sikoja. Yllätys sinänsä. Kasi. Vittu kun tuo ei tuu isommaksi. Milloin Mississippi? En tiedä. Never. En tiedä. Aikamoinen homma olisi Mississippissä vaitteleen. Black bearit on siellä ja krokotiilit, niin hoija. Missä nyt on? On Australian mapilla. Missä nyt on? Niin, no en oo nähnyt täällä kertaakaan, että ois ollut. En oo kertaakaan nähnyt täällä ois mitään melanistista. Perse. Noni. Kasi. Missä loput on? Oli kyllä vähän hölmöä ampua tietysti. Paska ei pitänyt kyllä, se olisi voinut jättää puskemaan. No. Ei se mitään, kyllä se siitä vielä. Vituiks menee. Uskokaa pois. Mikähän nyt tää? Elukka tuli. Lähti se hito ampumaan. Piilo lähti. Käy vähän tää. No onneksi ne oli nyt tässä näin helposti. Käyhän ulkona. Seiska. Kaksi seiskaa tuolla puolella. Mä puudetaan ne pois. Mä oon samaa mieltä. Toinen on soolo, sen mä tiedän kanssa. Oho. Tuos. Siitä pari.
On tänään tankkimieskisoja. Tankkimies muuten varmaan tulee kanssa kisoja. Kyllä tänään on varti yli 9 aloitetaan. Kyllä, onko tähän rataa tullut olemaan? Joo, yleensä siellä on ruvennut olemaan 8 pelaajaa. Kyllä. Se on hyvä. Varti yli 9. Eli ei ole monta. 7 minuuttia. Suurin piirtein. Hyvät kisat saa. Saahan. Yrittää kerätä tästä äkkiä ampua vielä muutama elukka. Muutama elukan kerkii snapsutella. Yhden ysin kun sais tänne, niin kato. Olis kova. Teilläkin vaan yksi ysi. Mulla on 2 ysiä itselleni, mutta kun yhden sais lisää. Vittu kun ei yksikään elukka paikalla. On. Se palkinto on sille, joka ampuu 10 panoksella 100 pistettä, eli 10 kymppiä, niin saa sen, että mä ostan uuden lisäosan sille, kun se tulee. Oho, uusi sone tulisi. Perskele. Tuliko ihan okkona uusi? Red Deer, Red Deer. Redder. Eli oottakaa, nyt pitää merkata karttaa yksi sone. Eli tietysti nää pitää merkata. Eli noin. Onko sininen? On kai sininen piste. Eli se on tossa. Noin. Ja sit laitetaan tosta musta piste. Noin. Koska nää on tärkeitä. Tärkeitä juttuja nää. Niin sanotusti nää. Noin. Se on vielä hyvä, kun se on nelonen sitten. Eikä ole kuin vitonen, helvetin pieni. No, ei otta mitään. Hyvä. Yksi sone lisää. Kun mitä enemmän tulee soneja loppupeleissä, niin sitä helpommin sitten tota... elukat paunaa yleensä takaisin. Tulee vaan. Kyllä. Uuden mapin ostan sille palkinnoksi sitten, kun se tulee. Kuka sen nyt saa? Joonas on aika pelottava hyvä ampuja. Joonas ei ole vielä livessä ampunut kertaakaan, mutta Joonas on ampunut 99. Vähän annetaan paineita sille, pitää nyt vähän luoda vittu. 299. Mut mulla on livessä vielä paras pistemäärä, 97. Livessä ei kukaan ole vielä naputellut kovempaa. Tää on tota noin viimeinen zone. Ja onks sä Joonas laittanut peliä päälle? En oo vielä. Laitaksä? Vai laitaks mä? Mulle on ihan mä sama. Tuota, minäpä käynnistelen pelin. Joo. Mulla ei koko peli edes käynnissä. Nonni. Eli ruvetaan aloittelemaan, mäkin kahtanut omat penskat äkkiä. Kyllä on nyt. Omat örvelet, mikä niitte. Olette vilkkää. Mitä? Mä en voi tulla, kun ei oo multiple. Ei, et tarvi. Et tarvi. Tarvii vaan olla tuo tietokone, PC. Eli PlayStationilla tai Xboxilla et pääse mukaan, kun pelataan. Ei oo crossplayeria tässä pelissä vielä. Harmi paska juttu vaan. Se myö tarvittais. Crossplayerit tarvittais. Onko ohjaimella jotenkin helpompaa ampuminen tässä pelissä? Onko sinne jotain niinku assisti? Ei oo.
Ei todellakaan ole. Onkohan niinku tatteja avustuksella helevumpi ampu? Ei ole. Pitikö se tuota kaavella kaapista? En usko. Ja mörkökin. Kato no niin. Sitten on meillä porukat. On meillä on porukat. Laitanko mä Friends Only serverin vai? Kyllä. Joo. Minäpä pistän pysty. Play. Okay. No, 170 takia tällä hetkellä. Lähetään jatkuun. Voi hiiklet ja koodat päälle. Tai vois laittaa koodat, ehkä ei. Niin ei tuu tielle. Joo, sen vois laittaa. Mä laitan, että koodat ei. Ei tarvi niitä kaikki ottaa pois, niin ei. Ampumaakin saa satuota. Mä muuten Joona saa muuten se vitosen justissa. Vittu! Tommi! Voi vidu. Pistä Joonas Invi, niin mä hyppään sinne. Mä olin talvi unilla. Now we have starting shooting challenge. Click the light button. Mörkö! Like-nappulaa pohjaan. Mä näin, että siihen ei tullut lisää, kun sä tulit paikalle. Mä näin sen heti. Ettäs tiedä. Minne vittuun sä laitoit? Ai sä laitoit Discordin kautta? Ei, kun Steamin kautta. Ei, kun Steamin kautta. Oi vittu. Joo. Oi vittu, mikä jätkä. Voi laittaa sulle. Luodin screenin, niin en pysty pelin kautta laittaa. Ai joo. No nyt en pysty laittaa pelin kautta. Pistä pelin kautta. Ihan hirveetä paskaa toi tomma. Ei. Ihan. Tulee päivä. Suoraan näytölle näkyviin, niin se on hyvä. Kato nyt. Y:stä tuli paljon paremmin. Non. Eikä tullut. Tuli vähän. Pääseekö tuonne, pääseen tuonne Fastravelle? Pistätkö uudelleen, kun ei nyt halunnut sitten. Se on kato se Steamissa, se jää se kutsu sinne. Eipä jää pelissä. Paljon parempi. Minä aloin. Paska minä peli. Pyysti. Paska peli, vaikkei soikkaa. No niin, nyt tuli heti, tuli likejä lisää, kun vähän tässä sanoin. I'm in two hope. Mitä? Hirvonen. Mitä? Invite. Feel be so here. I buy premiums. On hyväksynyt käyjän kaveripyynnä. Ai jää. Yeah. I buy kavereissa tälle. Noi. Sitten pitää I buylläkin tuosta kutsua. Mitä? Sehän se olis, kun I buy olis täällä ampumassa meidän mitä? Kanssa. Saatte mennä. Mitä vaan? Mä ruveta harjoittelemaan no. Sillä välein, kun invailet. Totta, mulla on ongelma. Mä en, sun Invi ei tuu olevina läpi. Kokkele tuun Steamin kautta. Sinä menet nukkumaan. Vedä Shift-tabia ja... Tuut, minä tuun sieltä Discordin kautta. Paska peli edelle. Steamin kautta. Steamin kautta. Noin. Olipa helppo. Ei yssi ensimmäinen jo nyt, hei. Ei tällaista. No niin, 10. Nyssä. Ei juman kautta. Eli. Mä käyn katsoa noi lapset, niin pitää katella noi invitteille perille, että itse saatte lisätä minut kavereihin. Minä en lisää teitä. Itse saatte lisätä. Minä lyön ton, laitan näkyviin ton ikkunan ruudun tohon. Onko sillä servu? On, sillä varmaan servu. Lipsahtelee yssi. Invalmerta. Entä sitä tunnet mitään? Ei vittu, ne olikin täällä. Hehe, sori. No ihan hirveet. Eli tappajalle Invi. Ketähän muita? Olikohan tuolle Invi? Ja tuolle Invi. Mut minä lähden nyt kattoo lapset. Eli lisätkää, tossa näkyy toi hiire alapuolella, lisätkää mut kavereihin, kuka nyt haluu tulla, niin mä hyväksyn sit kaveripyynnöt. Kiitos. Eikä se nyt näin lipsahtelle?
95. Ihan hirveetä suorittamista. Mua on kauan. Jäänet pois, niin en saa käyttää teidän ampumisiin. Kone ampuu sille. Hiiri, me tuli uskulla tänne asti. Tuks, tuks. Yks meni yssiin. Jaha. Onko kaikki lisännyt kavereihin vai uskulla? Ei oo usein kaveripyyntöjä. Missäkö kaikki? Tankki, Mörkö, Aksuri, Joonas. No 99 taas. Ei juman kautta. Onks toi nyt se parhain tulos? Ei, mut sä et oo ampunut sitä live kisassa. En oo vieläkään, mutta ei. Niinku... Ei, se, ei sitä ei ole hyväksy, pitää ampua. Ei hyväksytäkään, ei hyväksytäkään. Tässä näin, tälle otetaan, tästä näin ruvetaan ampumaan ja kaikki tulee töllöttää tälle näin. Noniin, ammun nyt. Noniin. Siitä vaan ala ampua nyt, näytä nyt. Noniin, ammut. Ja heti makkuilta ammu. Ammu seisalta. En ammu. Ja heti ysy. Noniin. No ammutan seisalta. Tästä on kyllä vaikka, kun ei pitää tehdä tätä niinku... Nänä ei osu ammu. Ja ysi. Ei. Ammut väärään tauluun mörkö tai resettaa taulusta tai jotain. Mitenkä mukaan ei laske kympiksi, niin toi on joku virheellinen taulu tässä. Mitä mulla on? Kukka ei enää mitenkä tässä pitää ampua seisalta? Ei tässä voi... Minne ne... Se heisiko. I saw some tracks in that area earlier this morning. Hold on, I'll send the coordinates. Mörkö on täällä. Eli tässäkö on kaikki, ketkä halus tulla? Onks tankki? On tankki vielä täällä. Onko kaikki tässä, kuka haluaa tulla? Niin on, mä huomaan, on sumua, en mahan mitään. Ainut, että sumu saa pois, että Joonas vaihtaa aikaa vähän sen. Joo, mä ammun toi yhden vielä. Siitä räiskästi. Saakos täältä vaihtu, pitää kun kevät talolla? Pitää kevät talolla. Ei, kun sä voit lyödä tähän teltta. Hyvä on teltta. Mulla on telttoja matkassa. Mulla ei oo teltta. No, pitää ottaa teltta tuosta. Otetaan nopeasti. Pentti. On mulla teltta. Noni. Ruku on hieno teltta. Hienot värityt ja sillä. Toista pis. Eli meillä on vissiin kaikki. Vieläkin. Vielä on sumu. Vieläkin. No nyt ei. No ei ihan. Eikö oo? Ei. Tää helvetti, mulla ajaa sun muunen mappi.
Ei sillä muuta. No laitetaan vielä minuut. Yö. No ei yölle. Kutsumis. Onko sumu? Onko sillä jotkin valaistukset? Jumalauta, mikä rahamäärä. Olisiko ees mitta? Ei oo muuten sumu. Hei hei, mehän ammutaan näin. Ammutaan yöllä. Tonnehän näkee paljon paremmin. Kato, heti 10 osuu kun yöllä on. Se mikä rahamäärä? 104 miljoonaa mulla rahaa. Mulla on enemmän harvesta kuin kellään muulla. Mulla on 181 000 harvesta. Sen verran löytyy. Nyt jatketaan tätä. Joko aloitetaan. No niin, eli joo, minä taulut resetetään ja nyt Joonaksen luo katsomaan, kun Joonas rupeaa ampumaan tästä. Eikö minä aloita, saanko tuon ykkösestä alkaa? Kasista on alkanut aina. Eikö ookin alkanut aina kasista, kun OP on kasi? Nää on seiska. Oi vittu. Oi vittu. Joku menee jo härkönin puoleksi, kun tuota lampua vähän vällättelee. No en mä... Ai niin joo, niin näkyy liikkuu. Enpä mä sälynyt tuota. Kyllä mörkö kiusi. Ei haittaa. Siinä on voinut... Defenipä keskittää. Siinä sitä on, niin 94, niin ei kun vaan Joonas, niin näytäpä nytte. Näytä, mistä se Joonas pissii. Ja heti lörähtää, uskokaa pois. Kattokaa. Se on yleensä, se menee heti vituus, kun pitkään keskittäytyy. Pisti mikin kiinni. Tässä on pikku ongelma. No. Mulla väläkkyy nuo taulujen valot. Niin väläkkyy mullakin. Näin. No joo. Okei, yritet. Vittu mikä selitys, heti se keksi, että taulut vittu väläkyy. Silmissä sumenee. No niin, ja väläkyy kiikari ympärillä, kun joku räyttää valla. Niin, tiedän, mulla oli kanssa. Perhana. Nonni. Ei onnistu. Ensi ensi kierroksella sitten. 9. Nyt ei voi Joonas enää puhua 2 kertaa vituiksi, niin... 2 kun ammut vielä vituiksi, niin pääsit vaan 94 niin kuin minä. Et voi enää kuin kerran ampua vituiksi. Ne on nytte käsi tällä. Katsotaan. 9. Ja nyt jos se ampuu 1-9, niin sitten häviää jo mulle. Ei vielä hävinnyt. Nyt on viimeisestä kiinni. Ei, tämä meni ihan... Ei mitään järkeä. Oi hirveä ampua, kun se väläkkyy tuolla taastella. Tankkimies. Tuolla on kun väläkkyy tuossa taastella. No niin, mä tiedän. Joo, joku häiritsee. Ei oo vielä kertaakaan puututtu siihen. Kato, tankkikin aloittaa heti 10. Mut sitten lörähti. Tuossa meni jo paskahousuun heti. 9, 6, 9, 5. 94. 94. 94. 93 hävisit mulle. Onnittelen siitä. Ja pääsit Joonaksen kanssa tasatulokseen. Onneksi olkoon. Olitte hävinneet. Seuraava. Mörkö. Eiku kuka se on? Aksuri puuttuu kanssa. Onneksi olkoon häviöstä. Mm. No niin, mörkö. Nyt mörölle. Niin, möröillekin pitää antaa vilkutus. Mörkö, lörähän jo. No niin, tulihan se sieltä. Lörähtihän se. 98. Et sä nyt voi rikkoa meikällä. 98. Minun pistemäärää et rikoo. Eikö ärsytäkin? Se on 93. Eiku 98, 97. 97 voit päästä, mutta se ei vielä riko munkaan ennätystä. 97.
Ei edes päässyt sinne. 96. Eli mörkö ei rikkonut, mutta meni ykkösessä kisassa. Onneksi olkoon. Olette todennäköisesti voittaneet tämän pelin. Ei pidä unohtaa Aksuria, mutta Aksuri ei ottanut ikinä ampua 95. Eikä ammu nyttenkään. Sanonko mä ääneen sen? Anteeksi. Sori. Ei. Voisko usko taskulampun kiusiminen pois seuraavalle kierrokselle? Se, joka kiusaa taskulampulla, niin saa itse kanssa ensi kierrokselle. Ahven, pääset. Kyllä, Ahve otetaan mukaan. Totta Änne. Kai. Totta kai me Ahve otetaan mukaan. Kyllä Ahven pääsee. Olet vaan myöhässä yhden kierroksen, mutta ei se haittaa. Tulet ensi kierrokselle mukaan. No Aksulla meni muutama... No. Eli... Mörkö Joo. voitti. Onneksi olkoon. Mörkö voitti. Seuraava on kyyksystä. Kyykystä, mutta otetaan toi Ahve mukaan. Nyt mörkö perhana. Loppu semmo. Otetaan toi Ahve mukaan. Ahve, kun on saatu mukaan, niin kuhaa vain puuttuu. Noniin. Ahven tuli. Minä aloitan seuraavaa kierrosta, josta pistetään lamppu pois päältä. Paljon mukavampaa. Ei lamppu. Vittu lörähti heti. Pilleri. Toinen pilleri. Se on kymppi ihan varma. Pillää vittu lörähti. Pahasti lörähti. No. Yhden kympin voisi ottaa vielä. Noi, otetaan yksi kymppi. Noni Joonas. Kattokaa kun se on paska. Se on vielä tommonen ulkopukukin, että se voi pöristää housuunsa. Oho, nyt kyllä. Otetaan kiikarit mukaan, niin nähdään kun se ampuu. Se on kato, kun toi sama vika kuin huippu-urheilijallakin on, kattokaa, että se on pitkään kun on ampumatta tauko, niin se yleensä menee hutiin. Niinhän tässä nyt Joonaksellekin kävi, että huti meni. Katona, 94. No niin, sieltä tuli 94. Ei päässyt mun ohi. Tasoihin voi mennä vielä. Jos nyt lörähtää seuraavalla, niin... No niin, hävisit taas. Ei kun lörähtää. Lörähti. Pistit sä mikin kiinni, niin kun tuon muteelle itse. En pistänyt. Mähän sanoin, eikö ookin vittumaista tälleen live-tilanteessa, niin. No mörkö, eikö tankkimies, ei mörkö vaan tankkimies. Akuultaan se on paljon vakkaampi, siihen on se yksi kohta mihin pitää ampua, niin se osuu. Noniin, sitten tankki voi jo löräyttää, et vittu ammu. No lörähtihän se hyvä. Ei, huhu. Vähän jo rupes hikoiluttamaan karpa. No nyt se kyllä lörähti ihan päin vittua. Ei saa. No 95 on vielä mahdollisuus. 94. Hävisit mulle. Hieno homma. Ysi kaksi. Onnittelen. Seuraava. Missä Ahve on? Siinä. Ahve rupeaa ampumaan. Ahve voi ampua vaikka tästä väliin. Sulla on oikea pyssy. Ahvenilla ei kai oo tota high caliber päkkiä. Mikäs kiikari sitten? On se oikea kiikari sitten. On. On se oikea kiikari. Sillä on toi 308. Ampukaan sinne. Sillä on vaikeampi. On se ihan oikee. On se 30. On se 300, niin kun siinä on toi nahka. Onko? On se. On se. On. On ihan oikee. Anna vaan paukuttaa. Kyykky. Sä menit yhden kierroksen jäät välistä, mutta se haittaa. Me vaan se uusi 300, joo. Toi on se uusi 300, millä me ammutaan. Perällä kun näytti ouvolta, näytti ihan totta. Täällä on helppo ampua tälle uudelle 300. Tälläkin on helppo ampua. Ei oo. Tää on paljon helpompi. Sulla on yhden tommone... pisteen parempi. Sulla on tommonen... Mikä tää on tää sun...
Vittu, on kuin jostain hito Siperiasta karannut oikeesti. No on kyllä. Ja sitten tuli tommonen metänpeikko siihen viereen. Aksu. Ahvenella oli lämmittelyt jää välistä, niin se nyt vähän lämmittelee ensimmäistä kyykkykierrosta. Itse lämmittelen, kun pyörin tässä lattialla. Tervetuloa Karri ampumaan mukaan kanssa. Mitäs sieltä saatiin? 8-3, ei huono, ahve on parantunut. Kuka sitten? Aksuri olisi seuraava. Mä tiedän, että sulla on semmonen suru puserossa. Voisitko sä mennä ampumaan tonne? Mä tiedän, että se on kato hankalaa se ampuminen. Sitä vois mennä nyt hyvää. Sinne vaan. Mä tiedän kyllä. Minuakin välillä itkettää tää pelaaminen, mutta ei sille maha mitään. Ei kun sinne vaan taulun rohkeasti. Yksi rupes satana jotain helvetin putkia kantaa. Ei jumalauta. Tää on kyllä ihme kaveri. Ai mörkö ampuu ensin, okei. No se mörkö meni kyllä sit siinä. Kuka on sillä rämpävalla? Varmaan tankkimi. En oo minä. Putkimies. Itse on tarkoitu tähyystämässä. Närppän täältä valuu. Ei se ehkä sinne asti näe. Mörkö. Ei tainu nyt oikein onnistua. Mulla on vähän samanlainen fiilis. Nyt meni kyllä vitussa. Voinko mä täältä ampua ensi kierroksi? Et saa. Mä kyllä näin sitä aulua tässä. Linjan sisäpuolelle. Eli onks tässä nyt käynyt silleen, että mörkö voitti yhden, mä voitin nyt yhden. Oo Sari Aksuri, mä taas unohin. Sä oot edelleen ampumassa vielä. Mä jo julistin itteni voitteessa, niin kun sä olis ampunut. Mut ei huono. 87. Aksurikki on parantanut paljon. Eli nyt saadaan pojat vettää munat turpeeseen. Mä olisin voinut ampua ihan hyvin tosta välistä. Mitä vittu, oho. Missä mä oon jumissa? Miks tää on... Kenen valo? En minä tiedä. Nyt on. Nollannu taulu. Kuka? Nollasin mieltä. Minä. Minä en oo nolla. Kyllä tos pälääkki. Myrr. Ei minua haittaa yhtä. Minua häirittää ihan älyttömästi. No niin, eli Joonakselle pitää välkyttää ihan viikkoa. Ei tarvii välkyttää. Nyt on vielä helehti makkuuselta ampuu. Joonaksella on paha tapa, että se ampuu tästä melkein 100 aina. No, tässä on se yksi kohta, mihin pitää vaan ampua, mutta siitä silti ei osu. Tiedän. Mä oon vielä 96. Paskaa! Ois voinut vähän paremmin ampua. Näin. En oo minä. Se on toi lamppu. Hei siis kato, meillä on lamppuvikaa tällä kohdalla. Tietysti. Tässä kato, Joonas, tuo lamppuvälkkä. Toi. Tolle lamppuvälkkä. Kato kun se välkkä noin. Huomaattehan. Kato, siinä on halogeenivika. Lämpi. Eikö oo? Ihan vitu kiva. Voit laittaa mikit ja kaikki mutelle, mutta ei pysty ampumaan. Kuka? Mörkö. On mörkö. On. Ei se ollut minä. Vai oliko minä sittenkin? En tiedä. Mä en jaksa. Yritä tässä nyt sitten ampua. Nyt en ollut minä. Mä voin kääntyä ympäri, vaikka näin en ole minä. Onko se sinä itse? No niin. Se meni siinä sitten. Se meni siinä. Tuo ihan sama, vaikka lamput päälle. Se on mörkö. En ole minä.
On muuten hieman ärsyttävä. Miten se ärsyttäis? Ei se kun riikulla vaan ulkopuolella pyörii. No on sulla mahdollisuus... No ottaa siliimi. 98. No ei oo hyvä. No nyt on taas niin hengästynyt, nyt voi kahtottaa sitä välkyttäjiä. En oo minä. En kuka tarvi... se on? Kuka se on? Tankkimies. Mörkö. No niin, voi perkele. No 97. Joo, paska. Joonaksen kanssa tasoissa ollaan tässä. Tasoissa? Niin no, siis... Häh? Siis mikä? Ei kun sä voitit siis kisaa. Ehkä. Tämä en oo voittanut vielä. Et vielä, mutta todennäköisesti ehkä voitat. Mutta siis, tota... Jumala. Ei. Ei ollut hyvä idea tämä yö. Mut siinä on kato tota... Siis sä oot saanu toisiks parhaimman... Eikö vittu... Koko pelissä ton... 97 on ainoastaan niinku koko kierroksen paras, mut sä voitit tän kierroksen. Eli sä oot päässyt siihen samaan pistemäärään mun kanssa livessä. Mutta mä... niin sä oot vetänyt joskus 97. Oon, 97 on vetänyt ekassa livessä. 91. Tanksi. Nyt kyllä meni... Alku oli hyvää, mut se 50. Viimeinen lörä. Aika paha. Voi perhana kun joku... Mä pitää olla pysyä tällä takaseenä kun työntää tuota... Eteenpäin tuota ukkoa, niin vähän aika lähellä. Niin ja myrkö siellä taas asettaa. Möröllä kato on huoli, että se tota... Palkintopotti lähtee kävelle. Niin, että joku muu viepistä. Mut se kato häiritsee sitten omaa suoritusta. Mihin vitun tauluun tää kaveri on? Kattokaa! Mihin? Ei kun se kato näyttää, se on aina niin, jos katon... Niin, no, tiedän, mutta miltä toi nyt näyttää? Vittu taulut on tuolla päin, niin se ampuu aivan muuan. No nyt se ampuu suoraan. Ja jos mä katon kiikarilla, nyt sinua, niin eikö se näytä, että mä katon vasemmalta? Ei, katot sä minua vai? Katon suoraan sinua. No nyt sä katot niinku suoraan. No joo, kun se kato kääntää sitä. Nyt on suoraan sun päässä, kiikari. Aa, okay. Tässä pelissä on semmonen synkoriointipomma. Mitäs aksuri? 5-2. Okei. Lisää foku. Kaikki nyt makaamaan ympärille häirihtämään. Joo. Tätä saa potkia vähän nilikoillekin tätä kaveri. Kyllä. Autoklikkeri L. Mörkö. Voisi laittaa scrolliin tuo valon, niin se kato pystyy scrollia vaan vetämään alaspäin. No mutta eikö se on Mörkö nyt helppo ampua? En nättaudu. Eikö se pysty ampumaan, ootteko te liian lähelle? Ei voi ampua, Mörkö, ootte liian lähelle. Pitää peruuttaa taaksepäin. Siinä mulla on välkkyä ensimmäisellä kirroksella se taulu. Niin se tekee sekään mustana välillä. No niin, ei tarvi enää. Se ampuu 2-9 jo. Silleen, että... Perhana, vielä vittää. Ai niin, että me häviää. Niin, 97. Me välkytellään vielä vähän. Meillä vähän.
Mitä sä mörkö nyt duuna? Ehkä ampumaan vaan. En voi ampua. Se voi olla, että se voi ampua, kun siinä on liian lähelle, niin se tulee aika tossa, että voi ampua kaveria. Aa. Siihen kato tulee. Niin, siis se tulee siihen. Oo. Mörkö tuli itekin niin lähelle vai? Ei kun toi OP tuli niin lähelle, niin ei voinut ampua. Onko minä mukaan vieläkin liian lähellä? Mitä? En oo liian lähellä. Nyt kyllä hupaattaa sun peli. Noniin, nyt se ei voi enää. Nyt voi antaa ampua. Voi ampua. Voi ampua. Kukas se tähän tulee haittaa? Aksuri tulee ampumaan vielä. Eiku vaan. No Aksuri, nyt pitäis ampua. Ammu nyt! No tullaan. Mä en tietysti tiedä, pystyykö se onneksi yli tästä ampumaan. Kai sitä pystyy. Joo. Tää yö oli ihan farsi. Tää yö on hyvä. Ei. Jaa. Voi jätä ottaa toinen kierros vielä päivän aikaa, jos te haluatte. Tää on päivän aikaa. Voidaan vielä ottaa toinen kierros ja pääsee ahvenkin täyteen kierrokseen mukaan. Joonas nyt olettaa, että se saapi 100 pistettä tosta noin. En saa 100 pistettä. En. En oo saanut kertaakaan 100 pistettä. Ja livessä varmaan vielä vähemmän. No, tässä varmaan vielä vähemmän. Mut 97 sait. Ei huono. Aksu 11 saa. Shots. 13 shots. No niin, vaihdetaan tota päiväaika. Eli Joonas saa vaihtaa päiväajan ja otetaan uudelleen. Eihän siinä. Otetaan uutelle. Laitan tuosta vaikka aamupäivän, tulee 921, niin ei pitäisi olla savua. Ei joo, nyt ei ole savua. Sumua. No minä aloitan. Savumerkkejä. Minä aloitan ja seisaltaan lähtöä. Teillä on ne huijauspyssyt siellä. Tää on vaan vähän parempi. Ite et ostanut, sanoit, että ostat tää. En osta. Vittu. Kaks piippunen ohjimalla. Ei tällaista. Helvetti miten hyvin meni. 4 viimeistä meni vai 5 viimeistä 10. Itse en osu seisalta en mihinkään. Aksuri, resetoi taulus. Vähän taaksepäin pääsi. Tähän. Se ottaa nojua tosta, kato tosta tukkee tosta paalusta. Vähän pitää, oho. Ennenkään sä pitää ampua. Oho. Mitenkö se nyt tällaistille? Ei oo enää mahdollista. 93, mitä? Kato. On sulla 95 vielä varmaan mahdollisuus. Eikä oo, on paha. Oho. No nyt ei oo kyllä enää sinne. Joo, ei tässä ei saa tätä irvetä. Mä hoitan mitään selittelyä. Verrana mä laitan se tripodin, kun tuo ei ammu siitä. Noni. Oho, se meni jo yli. Meni yli. Eikä saanut 100 pistettä silti. Eli Joonas sai 91. Kukas sitten? Tankki Man. Mitä hittoa sä ammuit? Tankki pisti sit ihan totaalisesti ykkösen. Kaks, neljä, kolmonen ja aloitus tähtää.
83. Okei. Okay. Seuraava. Onks mörkö vai kuka? Eiku ahve on seuraava. Ammuhan ahve. Ei kun seisaaltaan, kiitos. Jos nyt ekaa kierros. 75, eli sä teit samaa mitä mä tein silloin aikoina. Mä tein kanssa se sama, että oli väärä. Vierät petrit. Noin. Katsotaan mitään skillejä perkkejä, mitä voi käyttää hyväksi tämmössä. Onhan se joku hengitysperkki. Mut sehän on käytössä aina. Tiedä. Mikähän se? Ambush herry. Ehkä täällä. Talkkeri. No niin, seuraava. On mörkö. Rispillessä on kaikki perkit auki. Nää ei tarvit tehäkään, kun hittovikö se ampui jo hutin. Mitä? Ei mä oo tehny mitään. En oo minä. Nyt on ihan joku muu. Okei. Mitäkö se nun nopeasti ampuu? No mörkö haluaa vaan parasta. Mörkö liitti. Mörkö lähti. Vedään tän roundia lähe. Aja. Ei. Mitä? Eikö se mörkö? Aja, mörkö ei pelannu loppu. Meillä tulee vielä yksi matkinta kisa, niin se ois voinut siinä saas. Tarvinnut lähteä. Lähtemässä. Nyt loppua. En halua edes tietää, miltä toi näyttää päivällä. Seuraava. Aini minä oon. No mikä et? Seuraava. Perse. Joku ahva nyt tulee erään. Niin siis mä en edes tiedä. Mä en edes tiedä tosta rämpytyksestä mitta. Häirittää se jotenkin en tiedä. Silmä ottaa heti siihen. No onneksi sentään oli 9. Ai, se loppu. Voh. Mä kun taas välkkyy valot. Ei välkkyy. Ei välkkyy. Siili ihmisessä välkkyy. I saw some tracks in that area earlier this morning. Hold on, I'll send the coordinates. Mä voisin ampua vaan makkulta. Vaan makkulta. Voi muut kierrokset. Muut kierrokset vaan tuolla. Ai jaa. No mä otin 97. Aa, nyt en edes katsonut taulun ja sukin. Seuraava. Tanki man. Iltaa, Samppa. Meillä on... Kää? Se voi tehdä näin. Todii, ammuhan tän kerran. Kaasi. 10. 9 meni sieltä hutii. Ei ollutkaan hutii. 8. Juha 88. 8. Joo. Kaulujen siirto. Tähän väliin ei just tullutkaan Andy Burrow. Mennään pikku jekkuja tohon 50 metrin taulut. Ahven. Ah,
Se olisi hyvä idea, kun kato, kun 300 metrissä se, niin, niin iske 50 metrin taulut. No ei nyt viiti. Ahve, ammuhan nyt. Ja tämä menisi ihan älyttömästi ylös. Kyykystä saapui, kato tähän. Joonas oli sitä mieltä, että tota, Joonas ampuu vaan parhaiten makkuulta. No seuraava kierros on makuulta, niin Joonaksen... Katsotaan miten se lörähtää. Se on eka paukku ja se on vittu 9. Ei joku 7. Aksuri. Anna paukkua vaan. Eiku mitä? Ahve on vielä kesken. Ei tällaista. Oottaa valo. Ei oo mun valo, Ahve. Ala vaan ampua. Joo. Auto taara. No niin, Aksuri. Joo, silloin kannattaa mennä jo nukkumaan hyvissä ajoin, jos rupee tuntuu sinne turhaa sitä väkisen itsensä kuuttaa, jos ei silmä pysyy auki. Se on ihan hölmö homma. Noniin, Aksuri 89, hei huono. Joonas, nyt ois makultaan nyppäyskin, sä pitäis taulut resetoida. Mikä? No nyt se alkaa se uusi kierros. Joo. No joo, minä tulen. Minä olin laittamassa rinnoa inventoriin, niin voi silleen testata. Kut on nämä ammat. 500 metriä. Nyt niinku... Nyt on heinät eessä, ei pysty ampumaan. Aa, nyt on joo. Joo, pitikö sitä ruveta ampumaan? No, on mulla mahdollisuus 95 vielä saada. Vedähän sitä 90. No, mitä? Tää? Miten toi... Mä väitän, peli oli nyt rikki kyllä mun kohdalla. Nyt oli peli vika. Peli oli nyt... Pelissä oli bugi. Olisin saanut 100, jos peli olisi. Iltaa, Matias. 10. 9. Noniin. 10. 9. Invalid target. En oo eessä. En oo ees. No mut ei mitään hätää. Joonaskaan ei saanut tältä kierrokselta lisää osaa. Eli se on todennäköisesti jaossa vielä ensi viikollakin. On meillä vielä... Mun pitää vielä ampua yks. Meillä on vielä mahdollisuus. Tankkimies Ahven tai Aksuri nyt voi vielä tällä viikolla sen ottaa, mutta tota... Annetaanhan tankkimiehelle nyt vielä mahdollisuus. Kun lörähtelee vai? Sulla on muuten tankkimies taas keräämättä hylsyt sun kohdalla. Viimekskin jätit keräämättä sun hylsyt. Noniin. Ja nyt niitä nappeja ei tule.
Siinä joo, aloitit alojen remppäyksiä. Nyt meni nämä lamput kyllä vähän yli. Niin. Olisiko ensi kierros ilman lamppuja? Laskulamput jätetään radalta pois. Sääntölisäys. Tulos ylää, että jos on taskulamppu radalla mukana. No niin, seuraava ampuja. Ampuuko ahven? Kuka on johossa? No parhaimman tuloksen ampu vissiin minä tai Joonas. 97 ampui minä. Joonas ampui 97 kanssa. Eli ei ole sen parempaa kukaan ampunut vielä ikinä. No joo. No joo. En mä kyllä tee sen. Mitä? Mitä sä Jonas? Niin, että hän taisi mönkkärikissä osallistu. Mä en tiedä, pidetäänkö tänään mönkkärikissä. Joo. Ei me tänään taita ottaa mönkkärikissä. Ei me taku asu. Eihän tää varmaan lopu, jos mä menen main mennyt. Ei se pitäis. Ei lopu. Mitään tapa. Ei lopu. Joo, mä laikattu koiraa piolla kuin käytä. Käytä mä katon tän ahvenen kisan loppuun. Ja Melkein voisi tehdä sääntölisäyksen seuraavalle kierrokselle, että taskulamput jää sitten. Taskulamput jää sitten kämppiin. Voidaan tehdä. Radalla ei muu. Tulos ylään. Joo, voidaan sopia. Taskulamput matka. Jai. Ivetätkö vielä kauan? Aattelin, että lähdetään vielä grindaa. Australialle lähdetään vielä vähän grindaa. Vähän. Ei paljon, mutta vähän. Vittu, aksuri on kympi heti. Ei huono. Aksurikin painelee ihan huoletta. Sitten. Kiitoksia kaikille osallistuneille. Ensi viikolla palkintoa ei vielä jaettu, että jatketaan ensi viikolla. Minä jatkan vielä grindaamista revöntyleille. Jaha, pitää mennä eksitoimaan minun kautta. Eli jatkan vielä liveä. En lopeta vielä. Emme ole livetetty vasta edes, kun emme edes tiedä kauan. 2 tuntia 49 minuuttia. Joo. Tota kautta pitää voittuminen. Tapon kahteen. Livetän mä vielä. Ihan ei oo vielä. Ei oo mitään syytä vielä lopettaa. Oi. Joo, siis ei ole mitään syytä lopettaa vielä. Vielä jatketaan grindia ainakin. Ainakin puoli kymmenen asti. Puoli yhteentoista. Parit grundit tässä kerkeen juosta. Parit runttuset tässä kerkeen vetää sitä vielä. Parit hyvät rintit. Yes, come on, Deus.
kuin pitkään? Ainakin 10:30 asti. Et vielä on aikaa grindata. Vielä on aikaa grindata. Öitä, Matias, öitä. Eiku, mitä? Eiku, Karri lähti. Öitä, Karri. Minun kannattaa lähteä nukkumaan ehkä sitten. Vai mitä? Heti kun te puhutte nukkumista, se alkaa haukuttaa. Siellä on tuo kusine Alpina. Ja eipä juuri muuta ole. Seuraavat jo vielä. Joo, ei mekin puoli tuntia, semmonen vähän yli puoli tuntia tässä vielä harjoitellaan. Harjoitellaan vielä semmonen puoli tuntia, sitä hätään nyt kyllä. Tai mietin lähinnä nukkumaan, voi ehkä käynyt lovissa, mutta huomenna jatketaan sitten harjoituksia tältä saralta. Tältä saralta niin sanotusti. Joo. Lähden vaan. Hyvää yötä. Ahaa, en kuollutkaan heti. No. Pitää näitä tappoja. Pitäis vaan, kun tulis nyt tuota timantteja, niin tää helpottuis huomattavasti. Tää ei oo mikään ihan niinku, tää ei helpoin kartta oo laittaa managementtia pystyyn. Kyllä sen tänne saa, mutta kysyy aikaa aika paljon. Tämäkin kartta. Laitella managementtia. Mutta tuota kyllä se tänne saa. Voitko vielä kerran käydä kattoo sen Axistermelaa? Voidaan käydä kattoo. Tässähän se on se sone. Tällä zonellahan sen pitäisi olla, ei tässä ole kyllä Axistermeloja. Eikä se kyllä nyt näy tässä. No eikä näy kyllä nuo, että siirretään saikkaa. Katsotaan tuleeko melat kylällä. Tuo ei ole Axistermelanistikkinen. Se ei ole, se on joku muu. Tossa näkyy. Se ei ole melanistikin. Mitä? Millä ihmeen asialla on mut kreatoneet? No. Minä jos saan sannoni ammu.
ehdottomasti ammu tuolla uudella 300:lla ammut yhden. Jos minä olisin sinä, niin sillä ammut yhden. Ja ammut toinen tota uudella ammut toinen uudella haulikolla, mutta täällä ammu saastametristä, joudut ampumaan 50 metristä. Saastametristä uusi haulikko ei mene läpi. On muuten henkilökohtaista kokemusta asiasta, niin ajattelinpa. Ajattelinpa nyt sanoa sen tähän väliin. Eli ammu haulikolla 50 metristä kylkeen tai 75. Silloin se kuolee kyllä, mutta 100 metriä ei etupanssarista ei ainakaan mene läpi. Ei mene sydämeen asti. Testattu on. Okei, tänne saatiin pienempi vitonen. Pienempi vitonen saatiin tänne. Joo. Okei. Okei, let's go. Joo, uudella sillä riflepistolilla et pysty ampumaan, se on, siinä on bugi, sillä ei mene keuhkoon, sillä ei pysty ampumaan keuhkoonkaan hirveen. Ihan sama mistä matkasta ammut. Ei mene. Ei uppo. Tää oli mun mielestä yksi grindisone mulla. Kyllä. Eli toi vitone on... Toi vitone on liikaa. En tiedä. Se on, tää Artsina on kyllä paljon paras ase. Okei. Okay. No, minun puolesta, ota semmosella aseella, mistä tiedät, että varmasti te tuho sitä, koska enitähän se vituttaa, jos sä tuhoat sen. Niin mun niinku neuvo on, että ota semmosella, millä se tuhoo nyt. Mitkä tuntuu hyvälle? Koska tuskin haluat tuhotakaan, niin en usko, että haluat. Mun neuvo on se, että ota semmosella, mikä tuntuu turvalliselle aseelle. Ottaa. Niin mä tekisin ainakin. Mä tekisin silleesti. Koska ei kukaan halua kreatoneja tuhota. Tämä haluan katsoa monen, onko tää laumallinen eläin. On. Ei vittu, tää on väärä. Mitä helvetti? Mitä vittua? Se zone on tossa. Joo, tää kuuluu zoneen. Ei mitään hätää, eli oottakaas. Ei vittu pitänyt painaa noin, piti katsoa toi toinen iso. Se isompi örvelö. Kuuluuko sekin laumaa? Jos sillä nyt löytäisi jälleen just. Sitten tietenkään löydän jälkeen. Tossa. Noniin.
olisi kiva tietää, kuuluuko toi lauma, mutta yllätys sinänsä sille enää lauman jälkeen, niin ei sitä voi tietää sitten. Chillistä. Hirveen kiva. Kiva. No vaikka uusi 300 on kyllä kova, että sillä ei ainakaan huttiin mene, jos ampuu. Eli aseen piikki ei voi laittaa, jos ei mene oikein. Mitä helvettiä? Jaa. Yllätys sinänsä, täällä ei ole elukat paikalla. Yllätys sinänsä. Voihan persereikä. Voihan äbyly. Mitähän täällä on? Täällä ei. Täällä kättuskin hirveästi ammattavaa on. Ysi. Hankalata. Onkin olisi voinut toisaalta jättää, mutta
Ja kiitos, 22 likee. That is hyvin. 22 likes. Thanks guys. That is possible, that is. Yeah. I don't know why I shoot this. I am a little bit stupid. Ah. I can say all. Why I shoot that. Diamondi pupu. No niin. Sitten semmonen lopsautus sieltä siihen väliin. Timantti jänikse ammuit artsinalla. No. Voihan se niinkin tehdä. Voihan se niinkin tehdä. Nyt on pikkusen on niinku. Missähän täällä. Tuu, täällä löytyis nää elukat. Täällä pitäis mitään pari olla kanssa. Ei se. Jänistimaatit on vaan siitä persistä, kun ne on niin harvinaiset, että niitä ei kyllä hirveesti mielellään tuhois. Eli jänikset on yhtiä harvinaisimpia timantteja mun mielestä pelissä. Tää on aika vaikea löytää. Kaikki tommonen small animal, pienet eläimet pelissä, niin ne on aika vaikeet. Ei oo ihan joka päivä siihen. Kun yritän keksiä tässä, mitä nyt saa sitä homman menemään järkevästi. En näytä vähän ärsyttää, kun ei oikein. Ei oikein oo vittu elukoitakaan. Voi katsoa, että pitää resetoja aika ja ottaa juttu. Siis onko tuolla pikku kusi lammikolla mukaan zone? On. On. Kyllä siellä on zone. Se on vielä semmonen zone, että ilmeisesti sinne hyppii tosta joelta noita, jos sä tarkoitit tota, ootahan kun lataa tää peli perkele. Jos sä tarkoitat tätä, niin tästä niinku joelta, vissiin suurin piirtein sanotaan tältä alueelta. Voi olla ehkä vähän ylempääkin, varmaan tosta jostain. Ammut soolon, niin ne hyppää myös tänne ne soolot. Sit sun pitää käydä ampuun ne soolot tästä, niin sitten ne hyppää takaisin tänne. Että silleesti. Kyllä siellä on zone. Pikku kusilammikolla. Hyvää yötä, Matias. Huomenna on live taas samaan aikaan. Huomenna on työpäivä, mutta se haittaa. Huomenna on työpäivä ja seitsemältä yritetään aloittaa ja pyritään aina aloittaa seiskalta. Niin, nyt huomaa oikeesti, että se on 80%, kyllä ne on. 80% soneista on samoilla paikoilla, mutta se 20% on eri paikoilla. Nyt se silleesti vaan menee.
sen takia on hyötyä katto toisten juttuja. Eikö se ole väärin? Täällä on kaksi kammottavaksi. Mä yritän tässä nyt vittu honata. Miten vittu? Mä katson tätä alaosastoa vielä vähän. Alaosastoa vielä vähän sen kurkkaamassa, onko se mitään. Kauhee myyriin. Tässä pitäisi olla yksi vitonen kaiketi. Pitää tänään tehdä vähän tutkimustyötä, katsoa tota toisen pelaajan, eli pelättimen, sehän printas täällä yhden. Pitää katsoa minkä kokoisia elukoita se jätti tänne. Pitää vähän katsoa, että mitä se on jättänyt ja mitenkä se oikein, kun mulla tuntuu, että mulla ei nimittäin ole elukoita ja mä oon ampunut, mulla on aivan helvetisti ammuttuja pieneksi, mutta onko vitoset sitten tarpeeksi pieni, että onko sitten noin, pitääkö olla vielä pienempiä vitosia olevina, vaikka ei niinku tääkin vitonen mikä tässä on. Oli, hävi, tuolla menee. Toi on kyllä mun mielestä aika pieni, 9743. On kyllä ihan törkyisen pieni. Törkyisen pieni on. Tuolla pitäisi olla 3. Joo. Okei. Täällä on niinku toikin on niinku 270. Mut mun mielestä toi ei kyllä lähellekään oo. Toi ei lähellekään 170. Toi mun mielestä tekee lovin estimit 124 vähän yli. 132 maksimissa. Toikin on pieni. En jaksa uskoa, että noi on liian isoja. Tossa on joku naaraita. Ja
toikin on pieni. Todella pieni. Se on vielä vonki. Toi ei oo edes, toikin on joku 130 plus. Ei ihan turha ampuu mun mielestä. Tossa ei oo ku naareita tossa näillä. Pitäis olla vaan naareita. Mutta tossa zoneilla on. Joo, tässä pitäisi olla yksi ammuttava. Toi on tyhjä sinne. Vittu, tämähän on sampari sinne. Entä tiedä? Toi ei ole shredderi, mutta se on sampari. Okei. Se voi jossain olla. Jossain saattaa olla ammuttavakin. Ammuttava. Oho. Putosin juurenpätä vettä. No. Täällä joku kaksi ihan saakelin pientä. Joo. Pitäisi olla. Tuossa eessä pitäisi olla yksi pieni. Sitten tuleekin tää paikka. Pistä tonne juosta. Joo. Meni, kisa on piettiin jo, mutta se tulee ensi viikon loppuna. Joka lauantai pidetään, joskus pidetään jopa perjantainakin plussakisat. Kyllä se, ne kestää ne kisat normaalisti tunnin. Ampumakisa menee noin 45 minuuttia, sitten me pidetään vielä Mönkijällä ajokisa. Eli siinä menee joku parikymmentä minsaa. Riippuu vähän reitistä. Joskus voi mennä vähän pitempäänkin. Viime viikolla meni varmaan tunti. Oli vähän hankalampi reitti. Mutta suosittelen tulemaan mukaan kisaa. Hyvä! Tervetuloa peliin mukaan. Tervetuloa ehdottomasti peliin mukaan. Joko sä muuten liityt meidän Discordiin? Discordi. Et ole vielä kerennyt. No, liityt sitten kun kerket. Ei sinne oo kiire. Kannattaa tulla. Siellä on paljon hyvää materiaalia ja sinne tehdään paljon auttamiskontenttia, että niinku tehdään noita karttoja ja kaikkeen liittyen. Discordikin on vähän semmonen Englanti-Suomi sekoitus, että siellä on sekä että, mutta hyvää siitä tulee.
Sinne mukaan ehdottomasti. Ja huomenna on live taas. Huomenna on live ja live on huomennakin samoihin aikoihin. Ja no niin. Suomi-kartta, yksi parhaimpia karttoja pelistä, mitä löytyy. Tervetuloa Call of the Wildin pelimaailma. Ei huono. Ei kannata... Palille kannattaa antaa sit aikaa. Jos minun neuvot kelpaa, niin mä neuvon, anna pelille aikaa. Ei oo... Sä tarvitset sun skillit ja perkit ja kaikki... Levelit, kaikki, sä tarvitset kaikki ne kunnolla. Niin, niin. Oo. Jos sä haluat saada eläimistä täydet pistet, niin on tietyt aseet. Siinä menee se mun Med-vitosen javarusa. Se on näköjään jäänyt siinä sitten. Se oli juomassa. Eli tuolla on kutosen tommonen. Persee. Voi vitulla päähän ja kyrvällä ohtaan päähän. Hah, kuolisi. On. Esim. Renderiä et voi ampua 300 sellaiset täydet pisteet, mutta jos sä vaan keräät rahaa alku ja leveliä, niin kannattaa ehdottomasti vaan ampua 300. Mutta tota... Tää on hyvää peli. Helvetin hyvää peli, kun oppii vaan. Et sun pitää tietää, mitä aseita ja luoteja sä... Periaatteessa mitä aseita sä käytät tietylle eläinklassille. Ethän sä niinku oikeassa elämässäkään mehtoa ammu 300 kiväärillä. Eli... Koitetaan käydä. Sit eläin pitää ampua etikaalisesti, eli ei kiduttaen. Eli eläin pitää yrittää tappaa mahdollisimman nopeasti, niinku tolla lailla. Niskalaukaus tai mikä se oli. Tälleen kun haluat kahtoa, niin selkäranka niskalaukaus tämä. Eli toki ei ollut etikallinen sotti. Selkärangasta et saa täysiä pisteitä. Pitäisi ampua keuhko, sydän tai niska. Niin. Eli eläimet kannattaa yrittää ampua niinku... Ei kiduteta. Ei kidutta. Mutta sitten jos ammut kiduttaa, niin vähentää rahaa ja junoo. No hyvä. Hyvä, ettei hävinny. Kannattaa aina ottaa ennen kuin tuota, just tommosien krässäyksien takia tommosta noin. Jos on jotain tosi harvinaista ja tuommoista, niin kannattaa ottaa pelitiedosto talteen, niin mäkin teen aina. En ammu ennen kuin on varma siitä, ettei peli krässää tai tapahdu muita vahinkoja. Aha, no sehän oli hyvä. Multa lähti sitten, just kun puhui siitä, että kannattaa ottaa, niin ei multa peli lähtenyt alta, mutta painoin vahingossa väärää nappulaa. Ei pitänyt painaa tuota, vaan laittako Joonas tätä viestiä. Sekin voi olla. Sekin voi olla, jos Joonas laittoi viestiä. Mut
filmittää minun ja Joonaksen Discord-keskustelua. Me väitti se invaus. Ei Discordi, kun tuo... Versen reikä. Tuo... No. Steam Invi juttu peli. Kuka oli? Käy vähän siirtää aikaa vielä. Ei tässä pitkään, mutta käy vähän muutamat sun evilat. Kannattaa käydä. Tornit aukaisee sulle kartta. Eli sit sä näet niinku fast travel-pisteet. Teltat toimii fast travel-pisteinä, mut nää talot. Eli tornit avaa aina sulle tietyn alueen. Niin sit sä näet niinku tietyn alueen talot, missä ne on. Niin sitten kun sä avaat ne, niin näille voi katsoa fast travelaa aina. Aina kun avaat kartan, niin kato, sit ei tarvii kävellä koko saatanan kartta. Et jos sä haluat mennä tästä tonne nopeasti, niin fast travelaa. Teltat toimii kanssa fast travel-pisteinä. Ja telttoja voi olla maksimissaan kartalla 16, tripodi kautta blindeja voi olla 32. Ja se on joka kartalla vakio ja sama. Teltat maksaa paljon, podit maksaa paljon. Sitä varten kannattaa ampua ihan vitusti eläimiä. Mä oon ampunut eläimiä 182 000 nytte, niin mulla on sen takia rahaa yli 100 miljoonaa. Eli olen ampunut eläimiä aivan turkaseen vitun paljon tässä pelissä. Ihan voin sanoa suomeksi. Ihan älyttömän paljon. Siis en usko, että ei kukaan muu ei ole näyttänyt ikinä niin isoa harvestilukumäärää kuin minä. Eli mulla on maailmassa eniten harvesteroituja eläimiä, eli tapettuja ja kerättyjä eläimiä. Sitten pelissä on myös lotke. Mä aion nimittäin lopettaa nyt tältä illalta. Niin. Mennään käymään. Haluatko sä nähdä lotke, mitä mä tarkoitan lotkella, kun laitetaan sitten eläimiä talteen lotkeen? Eli droppihauseen. Voidaan käydä mun ultimaattisessa lotkessa. Eli tässä pelissä on myös droppihaus. Niinku voit laittaa parhaimmat dropit, voit laittaa lotkeja just talteen sitten. Mut sinnehän kannattaa laittaa vaan periaatteessa vaan timantteja. Onneksi olkoon ekasta peltoa. Eli siis mulla on mun lotkessa, eli mulla on tässä lotkessa pelin kaikki kreatoneet, fureet ja turkit ja sarvet mitä löytyy. Ja kaikki pelistä saatavat timantit, jokainen ikinen eläinlaji, mistä voit saada timantin, niin löytyy timanttina. Ja hyvää yötä Japeille sitten ja kaikille sitten tämän jälkeen. Eli siis tällä lailla. Tossa on Red Deer. Toi on kaikkein isoin score Red Deer, mitä mä oon ikinä saanut. 270.4. Mun isoin Red Deer ikinä. Oho, taas vääriä nappeja. Siinä on mun timanttinen Brown Bear. Mut täällä on niinku... On Mountain Lionia ja... On vähän pukkeja ja sorsia ja lisää erilaisia sorsia ja ilvestä, hanhia, Barbacoa Fernando eläimiä ja kaali. Sitten tässä on Creatone, niinku, eli nyt mennään sitten Creatone-hommiin. Eli Whitetail-deeristä kreatoneja, eli noi sarvet on ton näköisiä. Niin nää on kreatoneja. Eli Ten Fable, toisin sanottu. Mä en osaa käyttää tätä peliä. Tämmösiä. Niillä on tommonen kultainen tähti juttu toi. Logo. Tässä on niinku kreatoneen karhut, niillä on eri värine. No jo kaksi eri turkkia, siinä on tommoset, mitä noin nyt on. Tuolla nyt ei oo kreatoneen. Tässä on kreatoneen hirvi. Se on tommonen punavalkee. Alpino superrare. Tossa on melanistinen superrare. Siinä on toinen. Siinä on tämmönen Wonky Spider-Rack.
Mut siinä on yksi furre kanssa. Sit täällä on niinku Creatone Lodge periaatteessa. Tässä on niinku Creatone tämmönen ja superareet ja... Tossa on nyt niitä mitä sä ammut sieltä revontuleelta, voit ampua noita timanttina. Nää on revontuleen elukoita. Siinä on superareja. Tossa on peli yksi tai on varmaan peli harvinaisin tämmönen Creatone, mikä voi saada. Noita ei tota maailmassa oo hyvin montaa. Noita on ihan saatanan vähän se. Siis mä en tiedä itse asiassa kun 4 pelaajaa, kellä tommonen on. Ei kun 3. Minä, Zombi ja Jape. En tiedä ketään muita kellä olisi. On niitä muitakin, mutta en silleen niinku tiedä. Eli todella todella harvinainen on toi typikaalinen vaihteelteeri. Eli nää on niinku Creatone ja tämmöset vaihteelteerit. Hirvi, nää on Creatone. Fall of Dare Creatonet. Hirvi, tää on mun viimeisin mikä multa puutteli. 50-50 bonkiräkkinen, splitträkki tommonen hirvi. Se oli mun viimeinen, sit mulla on kaikki. Paljon meillä on ammuttu uudella aseella muuten. Ei vittu, missä mun uusi ase tuolla? Melkein 10 000. 12 732 panosta ammuttu. 9497 eläintä. Nami. Paljon on vanahalla. Vanahalla 381 000 ammusta. Nami. 21 000 toisella. Ei oo vielä laitettu. On tuolla on noi aseet on tossa. Mut joo, nää on Creatonen karhu ja on sit tossa eri muut mitä puuttuu. Ja sit tossa on nyt, eli tää eläin mikä tässä nyt näkyy, joutsen. Niin tää on se mitä nyt metästetään siltä, mitä nyt jauhataan sillä Australian kartalla. Eli tossa näkyy niinku on small räkki, mid räkki ja big räkki. Siinä on kaikki noin Fallovista saatavat. Siinä. Sellaista. Kiva. Joo. Nää on vähän niinku... Ja täällä on sitten kanssa... Australian gangbang-lehmää ja on susia ja kaikki on niinku timantteja. Kaikki on timanttia mitä löytyy. Siinä on rokymonta ja elkkiä ja siinä on hirvensarvikokoelmat ja waterpuhvelia ja on lissejä näitä. Kun jokainen elukka pitää olla. Tossa on kuestieläimiä pari, että ne on jo kuestisusia. Ne on niin hienoja, niin ne on täällä sen takia. Ilves ja Bobcatti. Niin on näitä. Sitten tossa on krokotiili. Siinä on toisen mapi. Sitten on Amerikan alligaattori. Ja toinen ilves. Ja. Mutta mä löysin yhden löysin tota Vaitelderin vonkiräkin, mitä mulla ei vielä oo. Eli siinä on tekemistä, jos halluu. Voi sitäkin vielä pyytää. Täällä on pari superrareja kanssa. Tuolla on superrare karhu. Superrare yksi Vallovderi. Ja tässä on... Eli Vaitelderit, mitä nyt sä olit, mitä mä näytin te Creatone, ne on normaalisti tän näköisiä, on noi timantit niistä. Ne on jo niinku timantteja normaalisti. Eli ne on niinku ihan erilaisia kuin noi sun... Creatonet. Täällä on Afrikan kartan elukat on täällä ja jotain muuta. Jotain muuta. Skruppeja, hareja ja... Leijonakki on ja... Mut joo, tämmöstä. Tässä oli minun striimi tältä illalta. Mä sanon teille hyvää yötä kaverit. Nähdään huomenna.
Tuu huomenna pelaa kanssa. Oli hyvää yötä